Aakaa, mitä olen tuossa eri toimittajien kanssa ehtinyt parin päivän aikana keskustella. Kaikki ovat sitä mieltä, että HPK ansaitsisi pronssin, mutta se ei ansaitsemalla tule, se on pelattava. No ei se, ei se näiden hyvien TPS-pelien kautta millään lailla lipsara. Eikä hyvän runkosarjan. Kaikki riippuu tästä yhdestä pelistä. Tämähän on nyt sitten natsattava ja satsattava kaikki, ja tässä täytyy vielä sanoa se, että tässä täytyy vähän pyöriä kuulakin kotiopäin, ennen kuin tästä niin kuin nämä voitto otetaan, ei se ole millään lailla missään kulutettu. Varma voi olla voitostaan, mutta estot on monennäköiset vielä tämän tehokkaan tunnin aikana, mitä tehoaikaa täystunti pelataan, jopa voidaan mennä vielä jatkoille. Turun palloseura ja Jokerit aloittavat sitten tänään poikkeuksellisesti Turussa sen takia, että Turku halli on varattu taitoluistelijoille viikonloppuna. Ja Turun palloseuralle tämä on vaikea paikka, sillä kun tänään pelataan Turussa, kaksi seuraavaa peliä pelataan Helsingissä, eli lauantaina ja sunnuntaina. Ja jos Teps tänään sattuu lipsahtamaan kotonaan tappioon, niin Jokerit saa molemmat seuraavat pelit kotikentälle, eli suoraan katkon sinne. Ja se on kyllä paha paikka turkulaisillekin, jotka ovat sentään melkoisia vääntäjiä. Se pitää paikkansa. Se on erittäin, erittäin vaikea, jos näin kävisi, että Jokerit tosiaan siellä nykäsis tuon TPS:n ensimmäisessä ottelussa, niin sitten kyllä TPS on kovasta puristuksesta, mutta nähtiin tuo TPS:n kova puristus HPK on välieräotteluistakin. Kaksi tuli nokki ja sen jälkeen alkoi hirveä nousu. Ja siinä kävi kyllä Turun palloseuralla siinä millään lailla vähättelemättä Tepsiä. Se on kova joukko ja ansaitsi paikkansa, mutta HPK kaatui muutaman luottopelaajan pettämiseen, joista pahiten petti Malmön kanssa todennäköisesti jo sopimukseen nimensä pistänyt Andrew Werner. Nyt kuunnellaan Maamme laulu. Mekkala täältä Rinkelinmäen hallista lähtee ihan pelkästään sillä, että Maamme laulu sattui tuossa loppumaan. Ja sitten kohta päästäänkin tosi toimiin, eli 3:20 minuuttiseen, jossa armoa ei takulla kukaan pyydä, eikä sitä varmasti naapuri tuossa pelissä antaisi, vaikka pyydettäisiin. Kyseessä ovat siis tämän SM-liigakauden pronssiset mitallit. Ne pujotetaan jommankumman joukkueen kaulaan. Ja totta kai me hämeenalaisena ja HPK-kannattajana me pidämme peukut, varpaat ja kaikki mahdolliset paikat korvia myöten pystyssä sille, että se olisi HPK tuo pronssimitalisti. Mutta siihen on myöskin vastustajajoukkueella sanottavansa, ja nyt ei muuta kuin todella kovaa tsemppiä. Aika mukavasti Hämeenän jäähallissa näyttäisi olevan katsojia, eli ei ole kukaan katsojista oikeastaan hylännyt HPK:ta, ja se kertoo erittäin hyvää tästä HPK ja Hämeenlinnan jääkiekkokulttuurista. Moneen kertaan on tuossa kauden aikana tarvinnut huomauttaa, että HPK-kannattajia on kyllä paljon Hämeenän ulkopuoleltakin, ja sekin pitää sanoa, että se vaatii viitseliäisyyttä lähteä kannustamaan, mutta se on tosi upea juttu, ja myös nuo kannattajat tarvivat sen maininnan ja kiitoksen ja kunnian. HPK maaliin siis ensimmäisen kerran näissä pudotuspeleissä Mika Pietilä, ja nyt toivotaan Podille onnistumista. Taitaa olla sillä lailla, että Mika Pietilä jää ensi kauden HPK ykkösvahdiksi. Toivottavasti jää.
Minä ainakin luotan, meni tämä peli hyvin tai huonosti, ja oikein huonosti Mika Pietilä ei ole kertaakaan pelannut, että ei ole mitään syytä olettaa, että pelaisi nyt. HPK:n aloitus, kokoonpano siis Mika Puhakka, Risto Jalo, Juha Virtanen, ja nyt siinä on sitten sellainen kenttä, joka kestää vähän kahvaamista. Ilves voittaa, Helminen tuon aloituksen, sitten kiekko tuohon keskialueelle ränniin ja Kakko pysäyttää siinä Ilves-pelaajan Raipe Helmisen ja kiekko HPK:n alueelle. Jani Nikko ja vähän siinä setsuuria lyövät Nikon jalat. Se ei ole, polvi on alkuun vähän kankea. Se on vähän kankea, se sieltä kirraa niin kuin ennen vanhaan, kun oli tikkejä jostain saanut, niin se kiristi niin mukavasti monta päivää. Kyllä. Juha Virtanen tuo kiekon tuolta ohi Hannu Henrikssonia tuonne Ilveksen päätyön. Sitten Virtanen jatkaa hyvin siellä Ilvesmaalin takana. Helminen kuitenkin pelaa alhaalta saakka ja purkukiekko tulee aina keskialueelle, jossa jämäkkä HPK-pakki Eeri Kakko luistelee hakemaan tuolta omasta päädystä. Arvaaja nostaa tuolta häirintää tuonne HPK-maalin tuntumaan. Varovasti karvaa Ilves tällä hetkellä. Kyllä siinä alussa varmasti tämä ensimmäinen erä saattaa, ellei siinä nyt maaleja ala tulla, niin olla hyvinkin sellaista ikävää, yleisön kannalta ikävää kiekkoa. Näin haetaan Andrievskille aloitusta, avausta ei tule pitkään, näin näyttävät sieltä linjatuomarit hyvissä ajoin. Sitten on siellä kuitenkin jo Ilves-purku tulossa ja siitä tulee pitkä. Ja se tulee ajassa 1-0-4 tätä ensimmäistä erää ja numerot ovat 0-0 tässä pronssiottelussa, jossa vastakkain ovat siis Hämeenlinnan pallokerho runkosarjan kolmonen ja Tampereen Ilves runkosarjan nelonen. Ja jos tuo vielä tuo Jokerit voittaa Suomen mestaruuden ja HPK pystyy ottamaan pronssia, niin sulla runkosarjan järjestys jää lopulliseksi järjestykseksi tällä kaudella. Se on hyvin mahdollista, mutta ei mennä asioiden edelle eikä jossitella. Jossittelua varten Pohjanmaalla on latoja kuulemma oikein kovasti. Näin kiekko Ilves alueella ja sitkeästi siellä reunuksella väännetään Kauppila sitten tuonne. Päätyy siellä Ilves pakki. Saarinen lyö sinne, Pasi Saarinen vähän Kauppilalle painetta. Näin Ilves rohkea avaus tuohon oman maalin eteen HPK:lta. Erittäin hyvä katko Mikko Tammiselta. Andrievski lyö tuolta rännin kautta, mutta ei pääse ohi tuosta Ilves siniviivasta. Jouni Lahtinen nostaa sitten ilvesläisten hyökkäyksen tuonne HPK:n alueelle. Sieltä kuitenkin purkukiekko keskialueelle. Mäkiaho pääsee siihen Ilves siniviivan, mutta jättö tulee tuonne Kauppilalle. Ja kyllä siinä paitsi jo, no Ilvesläinen vei sen, mutta ei tiedä, kyllä se mäkkäri vei ja jättö tuli sitten siniviivan väljälle puolelle, että kyllä se ihan oikein meni kaikki tuo. Mutta sen jälkeen Ilves vei sen mukanaan tuon jätön jälkeen, mutta että mielys oli jo tapahtunut. Näin on. A-pisteestä aloitetaan tuosta Ilves siniviivalta ajassa 1.41 ja 0-0 numeroissa ja siinä on sitten jo Jani Hassinen, Niko Kapanen, Marko Palo. Mielenkiintoisen näköinen ketju tässä pronssiottelussa. Jani Hassinen, joka on ollut pikkaisen vaisu johtuen tuosta jalastaan. Siihenkin löytyy selitys, ei miehen päässä mitään vikaa ole. Ei ole. Puu jalka tiedettiin ja se on vaikea, sit on piikki. Näin on. Sitten sieltä ei pääse Raunio läpi. Mies, joka nousi Forssasta joulutauolta sitten Ilveksen edustusmiehistöön saakka ja onkin pelannut ihan hyvin siellä Ilveksessä. Kapanen, ai jäi, sieltä koitetaan pienestä välistä Palolle, mutta siinä tulee sitten katko ilvesläisiltä keskialueelta. Saman tien Semi Pekki nopeasti koittaa painaa painolla tuolta Alangosta ohi. HPK purkureunuksella ei ole tarpeeksi tehokas ja Chris Felix ampuu, Pietilä ottaa hanskaansa. Ja katkonajassa 2.22 tätä ensimmäistä erää. Varovaista, varovaista, arkaa ja tarkkaa. Se on pelihenki ja virheitä vältetään viimeiseen asti ja niin tekevät varmasti molemmat joukkueet. SM-liigan tiedotteeseen on päässyt oikein varsinainen isompi Mooses, nimittäin tässä lukee, että Mettovaara 52. hattutemppuili, että Mettovaara teki tuolla Turussa TPS HPK 5. ottelussa hattutemppu, mutta kyllä sen teki Mikko Eloranta ja Mettovaaran saldo jäi yhteen ylivoimaan osumaan, jonka viestäkin nyt tulee sieltä Ilves laukaus, mutta kääntyy. Kyllä siinä molemmat neljällä ketjulla lähtee. Kyllä lähtee. Mutta pakkipareilla kolmella. Että näin on, sieltä sitten aivan rauhallisesti Nikko HPK maalin takana ja näin näkee Nikostakin, että tuo alkaa tuo purkettu. Mutta mikä HPK toimia lähtee? Ihan ketju hyvä on laukaus, sieltä lähtee Mikan Kannisto. Kannisto on kyllä niitä miehiä, joka ei turhaa pupuille. Siinä tulee Toskalalle ensimmäinen kunnon torjunta ja siinä pikkusen sai Kannisto tuosta mailasta tuossa tilanteessa ja irvistelee tuo jalkansa kanssa. HPK ei lähde pelaamaan kenttään, koska jätti neloskentän sinne roikkuun Ilves vaihto. Jaa ei, kyllä lähtee vaihtaa.
taktikoi viisaasti. Nyt on vasta Niemisen käsi pystyssä ja silloin siellä oli jo ketju menossa ja aivan oikein siinä koitetaan ilman muuta mahdollisimman paljon lepoja palautusaikaa jättää HPK miehistölle, joka joutui kyllä tiistaina Turussa koville. Siitähän me emme pääse minnekään, että HPK on pelannut upean kauden, kun sieltä lähtee tuollainen yöperhonen pyörivästä kiekosta, jonka laukoi Nikko. Näin tulee Ilves nopeasti Arva ja sitten sieltä Alberille kiekko. Tuonne se oli Helminen, joka sen heitti tuonne reunukseen. Alberi, Nikko. Sitten tuonne purkukakko ei tuohon kerkiä. Siihen menee Hannu Mattila. Jalo ahtaasta tilasta heitti tuonne omalle siniviivalle. Sieltä tulee Puhakka. Hyvin poikittain Puhakkeen sieltä Ilves-mailan kautta, Hannu Henrikssonin mailan kautta. Kiekko menee sitten ensimmäisen kerran yli reunuksen tässä ottelussa. Siinä oli maailmanmestarin tatsia. Parhaat lätyt kotipizzasta. Lukiokatu ja Hätilän katu. Sekä Sibeliuksen katu 5. 3.15 ensimmäistä erää pelattu 0-0 numerot. Ja B-pisteestä aloitetaan tuolta Ilves-alueelta. Toskalan oikean eli mailakäden puolelta. Niin kyllä joutui HPK todella koville Turussa. Se näki siinä lopussa jo, että meidän sääli tunne tulla, kun katseli Brian Rafalskia, joka älyttömästi pelasi, kun näki, että mies pelkällä tuskalla nosteli noita jalkojaan, kun piti luistella, että ei siinä mitään, HPK kaatui upeasti saappaat jalassa, eikä ole mitään hävettävää siinä, että Tepsille siitä tuli sitten tippuminen. Andrievski vie tuolta yli siniviiva, mutta vähän huolimaton kuljetus, sitten lähtee nopeasti Arva ja Ilveksen kultakypärä. Sieltä menee nopeasti sitten Kaipanen läpi Arva ja pienestä kulmasta, mutta hyvin pääsee Andrievski siihen onneksi estämään mailalla. Se tuli aika pienestä kulmasta tuo Arva ja nopea laukauskiekko. Pyörii vaarallisesti HPK maalin takana sitten erittäin hienosti siihen. Ketju apuu, sieltä tulee Saarisen laukaus ja erittäin hyvä Pietilän torjunta. Sitten Tammisen Mikolla kiire ja Mikko putsaa pitkäksi. Tuonne Ilves päättyy, mutta saadaan painakin vaihtoja. Omat rivit omassa päädyssä sekaisin. Palo Hassinen sieltä ja sitten vielä Niko Kapanen sentteriksi ja puolustukseen tulee Koivisto Alako, siinä HPK viisikko. Matti Kaipainen, Sebi Pekki ja onko tuo sitten Matti tuo Raunio on ja puolustukseen tulee sieltä Chris Felix ja Veli-Pekka H. Kyllä täytyy sanoa, että ensimmäisen kerran näissä playoff-otteluissa niin nyt on sellainen odottava ja tarkkailun maku tässä ottelussa. Kumpikin joukkue selkeästi katsoo, mitä tässä rupeaa tapahtumaan. Näin on. Mutta kuten sanoin, niin vaikka tässä on vain bronssiottelusta kyse, niin panokset ovat aika kovat. Siinä oli Pekki päästä aloituksesta kyllä vähän huolimattomasti tuohon tilanteeseen, tuohon HPK-maalin eteen. Ei käy syöttöpeli oikein laajakkaasti. Ei HPK kyllä tällä hetkellä oikein. Hoon pudottaa tuonne Ilveksen maalin nurkalle, sieltä nopea avaus. Tuosta tulee pitkä kiekko, siinä ei nyt niin kuin hyökkäykseen ja puolustuksen aivotus eikä porrastus toiminut pätkääkään yhteen. Ja se meni sitten ilman sen kummempia harhailuja. Tuo kiekko suoraan HPK päätyy ja pitkä kiekko. Jursinov junior siellä näyttää sormimerkkejä omille pelaajille. Ei mitään näitä sellaisia kuin te luulette, näitä keskisormimerkkejä, vaan tiettyä taktista ohjausta siellä on tuolta Ilveksen vaihtoaitiosta. Tapanen palo, ei pääse tuohon kiekkoon, nyt tulee siinä sitten Koivistolle kiire. Onneksi Koiviston purku tulee keskialueen puolelle. Näin sieltä sitten Ilves-pelaajat joutuvat hakemaan vauhtia keskialueelta. Alangon nosto epäonnistuu hyvin siinä. Raunio pelaa Pekki. Ja näin painetta tuolla HPK päädyssä hetkellisesti. Palo. Nyt tulee paha paikka Kaipaiselle ja Pientilä. Oi joi, se oli todella lähellä tuo Ilveksen avausosuma siinä. Hieman takkua tuo HPK peli. Ei nyt oikein mennä omalta alueeltakaan. Ei ole tuollaista selkeää paikka ja työjakoa. Ollaan käsi kädessä kuin entisessä sadussa tuossa. Kiekko Ilveksen siniviivalla, palo taistelee kyllä mahtavasti siinä ja järjestää hyvän paikan Niko Kapaselle. Tosto menee rystypuolelta ohi, mutta se oli hyvin pelattu nuorelta Kapaselta. Tosin älykkään esityön teki palo. Hyvin tulee kannista sitten tuolta vaihtoaitiosta ja ottaa sieltä suorsalta kiekko pois. Näin HPK purku keskialueelle, Mesös ja sitten kiekko HPK päättyy puolustusalueelle eri kakolle. Kakon nopea avaus kannistolle keskialueelle. Siitä lähtee kannisto pystyyn, ei pääse tuolta Ilves-pakkien välistä poikittaisesti. Työskentely toimii kuitenkin hyvin ja sitten tulee kakolta tuollainen hätärikiekko, menee päin siinä. Ilves pelaaja tulee kuin lahjaksi karjalaiselle kuitenkin tuohon Ilves maalille ja sitten Ilveksen purku ja pitkä kiekko ajassa 5.35. Siinä meinasi käydä sitten Munkki HPK:lla, mutta eipäs käynyt.
TPS-Jokerit-ottelusta ei ole minkäänlaista tietoa. Alkaako se vasta 7 vai alkoiko se puoli 7? Kyllä, mielestäni alkupuolelta. No, kyllä se sieltä tuohon Teksti-TVn ruudulle pomppaa ja sitten kerrotaan sitä mukaan teille myöskin sen ottelun etenemistä, kun seurataan tätä pronssipeliä. Savioki Kannisto, karjalainen, siinä HPK-ketju. Pidän tuota HPK:n nettistä nelosketjua, mikä on kasattu, niin erittäin vahvana. Kyllä, Erik Kakon laukaus, mutta tulee ihan suoraan tuosta päin. Päin Hannu Mattilaa, hyvin siellä karjalainen tekee töitä, Ilves päädyssä menee reunukselle, jättää tuonne ränni ja nyt tulee pikkunen moka karjalaiselle, selvä jättö Hannu Henrikssonille pienestä kulmasta ja Pietilä hyvin mukana torjunnassa ja laukaus tulee onneksi Ilves siniviivalle, ai jäi siinä hieman huolimaton oli Verre Karjalainen, sieltä tulee hyvä poikittaisyöttö, joka ei kuitenkaan natsaa sitten verenlapaan, tällä kertaa hyvä HPK katko tuossa Ilves siniviivalla, mutta sitten loppuu Nikolta yksinkertaisesti Ruuti Karjalainen. Itselle biljardi tuolta laidan kautta vastassa Haapakoski, sitten siihen tulee Aalperi ja näin lähtee Ilveksen hyökkäys. Raimo Raipe Helminen siinä ja sieltä tulee, ei tule sitten onneksi Aalperilta tuolta laukausta. Siitä olisi saattanut tulla aika kinkkinen veto, mutta veto jäi sitten tuonne jalkoihin. Kyllä Helminen on järkipelaaja, jos joku siinä. Helminen hienon paikan pelasi kyllä ketjukaverilleen Sami Aalperille tuossa tilanteessa. Mukana oli myös Hannu Mattila, mutta Mika Pietilä HPK maalissa veti tällä kertaa pitemmän korren. Eli minä olen ollut koko kauden tuon Ilveksen pelin sijalu, siitä ei päästä minnekään. Kyllä. Pelitekijä jos joku. Kyllä, ja vielä erittäin hyvä alivoimapelaaja. Näin on. Kiekko tulee vaarallisesti tuolta Jouni Lahtinesta, tai anteeksi, Matti Lahtinen pelaa HPK purku ja pitkä tulee. Merkki on päällä ja näin peli katkoajassa 6.29 tätä ensimmäistä erää ja numerot ovat toistaiseksi 0-0. Kyllä tämä on sellaista hissuttelua, että tässä ei kyllä riskejä oteta, ei sitten pienimpiäkään. Kyllä tässä nyt pelataan niin sanottua riskityntä kiekkoa ja siinä se vaara sitten piilee molemmin puolin, että siinä saattaa pikkupompulla tulla naapurille paikka. Ja nyt tulee Mesössille vetopaikka, ei onneksi lähde puhakkaan, mutta ei pääse tuohon kiekkoon. Kiekko pysyy Ilves-alueella, mutta ei pysy enää sitten Mesös. Onneksi vähän takkua, nyt on paha, neljällä yhtä vastaan, sieltä tulee pienestä kulmasta, hyvin Pietilä torjuu, ottaisee siinä maalin torjunnassaan, mutta ei sen kummempaa, ei mene kiekko edes maaliin, siinä oli kyllä pikkusen HPK pihalla. Oi, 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 siinä vietiin aika huokeasti kyllä tuota. Siinä oli liian voimakas portaaton nousu täällä HPK:lla. Siinä oli koko hyökkäys kolmikko. Ja puolustaja. Näin oli. Ja sitten tuo erittäin hyvä syöksy tuolla Ilveksen puolustajalta ja sieltä vaan roiskaisu keskelle. Tuurilla, juuri kuten äsken sanoit, että kun pikkupomppu tulee, niin tulee näitä neljällä yhtä vastaan, mutta onneksi HPK kesti tuon ja kyllä siellä varmasti HPK valmennuskaksikko Hannu Kapanen, Teisa Räsänen pitää melkoista motkotusta tuolle äskeiselle viisikolle, joka jäällä oli. Ja syytä onkin, kyllä se oli aika sukellus siinä koko kentältä. Kiekko sitkeästi HPK on päädyssä, Semi Pekki pelaa, sitten tulee Koivisto tuonne reunukseen, reunuspurku, Andrievski. Ei, Andrievski kolataan kiekosta pois ja kiekko jää pelattavaksi sinne sitkeästi, vaan Ilves tekee painetta. Painetta nyt tuonne HPK päätyy ja haas siellä sitten HPK maali on taas jossain menossa tuolla päädystä läpi ja peli katkoajassa 7-12. Näin, molemmat joukkueet vaihtavat tuota kenttämiehitystä, Kakko Nikko puolustukseen, Kapanen Hassinen sinne sitten ketjupelaajiksi ja Marko Palo tietysti kolmanneksi tuohon ketjuun. Saa vastaansa yhdistelmä, jossa ovat Mika Arva ja Juha Hauttamaa, Jouni Lahtinen ja puolustuksessa ovat Pasi Saarinen, Allan Mesös. 7-12 pelattu ensimmäistä erää. Kiekko pyörii, Hauttamaa tekee siellä töitä hartiavoimin. Ei onneksi päästä laukaisupaikkaan, sitten sieltä tulee tuollainen suupaisu. Kiekko jää tuonne HPK maalin taakse, se saadaan oman pelialueen kulmaan, mutta ei saada vieläkään haltuun. Ei saada minkäännäköistä kontrollia omassa päädyssä. Aivan sekaisin on HPK peli. Palo löytää sieltä sitten Nikon toiselta laidalta. Nikon pystyy tavoittamaan omalta siniviivalta hyvin Kapasen. Sitten takaa tulee Palo, vie yli. Ai ai, ei tule Kapasen lapaan tuo sinne. Sitten toivotaan syöttö tuonne Ilves-maalin eteen. Sieltä lähtee nostamaan Lahtinen. Se oli selvä paitsi jo. Kyllä Lahtisen Jarka oli irti, kun hän väisti sillä kiekkoa. Mutta ei mitään hätää. Hassinen nostaa HPK-hyökkäystä. Sitten ajaa Lahtinen uudestaan. Viehen nopea pystyalueelta Arvajalle.
Arva ja uudelleen poikittain takaa tulee toinen kultakypärä Hassinen ja korjaa kiekoja. Näin HPK rauhoittaa omalla alueella, kun Ilvekselläkin on vaihto kesken. No niin. Ja jälleen säälätään siellä omalla päädyllä. Kyllä kova on paine ja puristus HPK:llakin, vaikka ei pitäisi olla. Huonon purku, Henriksson pääsee laukomaan, onneksi sinne saadaan mailaa väliin. Eikä saa kakko vieläkään purettua. Kiekko jää HPK päätyy pelattavaksi. Koivisto. Näin tullaan sitten nopeasti keskialueelle. Koivisto sieltä erittäin hyvin löytyy palo. Palo menee tuonne, pistää itsensä peliin. Kannisto, hyvä poikittaisohjaus tuolta Ilvesmaalin edestä. Sitten Kannisto uudelleen kiekon kanssa saa hyvin. Löytyy sieltä Koivisto. Ai jäi vielä. Nalitellaan noista paikoista. Pitäisi näissä peleissä laukoa. Pitää ottaa oppia Turun Palloseurasta, joka veti joka paikasta tuonne maalin eteen ja toivoi, että sieltä jostain luistimesta kiekko kääntyy sisään. Ja niinhän se Hämeenässäkin yhdessä ottelussa kääntyy Jani Nikon jalasta. Ja siitä tuli ratkaiseva osuma myös siinä pelissä. TPS Jokerit ottelu on 5 peliminuutin jälkeen numeroissa 0-0 siellä Turussa. Siellä on nämä fanfaarit kestänyt sen verran kauemmin, että siellä ollaan 3 minuuttia. Nafti 4 minuuttia jäljessä. Näin on. 8.51 pelattu tätä ensimmäistä erää. 0-0 numeroissa ollaan täällä HPK ja Ilveksen välissä pronssiottelussa. No niin, siellä joukkueen kapteeni Risto Jalokin jo nousi ja lähtee pikkusen nyt tuota penkkityöskentelyä tehostaan. Että jotain. Ripakin huomasi, että ei kaikki ole ihan kohdalla. Vähän semmoinen puolivalomeininki nyt ja tuo oman pään peli hajoaa vähän liian pahasti. Chris Felix Ilves puolusti ja sitten kiekokassa Ilves päädystä jää sinne maalin taakse rauhoittaa, antaa ketjumiesten hakea paikkoja. Nopea avaus Helmiselle. Helminen lähtee tuolta keskialueelta. Saman tien pysty tulee Alperille. Alperi harhautukset ja nyt pitää hyvin. Pelataan kyllä tällä kertaa sitten ristiin, ettei sieltä aukea enää takamiehille paikkoja. Näin HPK päädyssä väännetään tuolla reunuksella. Kiekko pitäisi saada nyt vaan keskialueen puolelle, mutta ei. Sieltä lähtee jälleen piilosta veto. Erittäin hyvin kääntyy Kannistolle. Kannisto pyörittää siinä Felixia, mutta joutuu saman tien sinne väärälle puolelle. Erittäin hyvä oli Kanniston poikittaissyöttö, mutta ei vaan löytynyt ratkaisija Helminen. Hannu Mattila, sitten jarrut kiinni HPK sinivivalla ja Risto Jalo tulee tuolta vaihtoehtiopuolta erittäin hyvin tuohon tilanteeseen ja lähtee saman tien nostamaan keskialueelta Jalo. Kiekko tuonne Ilves päätyy ja sen ottaa sieltä Alan Mesös. Rauman Lukossakin SM Liigaa tahkonut pitkän linjan puolustaja Mesös. Tulee hyvin keskialueelle punaviivalle, siinä vähän hukkailee hyvin. Saa kuitenkin sinne reunaan pienestä kulmasta Pietilä torjua. Nyt pitää ripaundi ottaa. Saman tien tulee Lahtisen veto. Tarkkuutta hyvät herrat omassa päädyssä. Kiekko tulee keskialueen puolelle. Arvaja. Sitten Arvajalta kiekko lipsattaa tuohon, mutta ei saa sitä Jalo kuitenkaan pelattua. Omille kavereille Puhakka karvaa hyvin tuonne alas saakka. Sieltä nopea Ilves avaus Hautamaalle keskialueelle. Hieman siitä takkua peli, mutta hyvin sieltä kuitenkin tullaan. Peliä nostaa Jouni Lahtinen tuonne HPK:n päätyyn. Sitten lähtee Juha Virtasen avaus poikkikentän Puhakalle. Puhakka joutuu hieman sirklaamaan poikittain, jättää Jalolle, mutta pidetylle miehelle Henriksson pelaa Jalon irti kiekosta. Ja Arvaja lähtee nopeasti tuolta keskialueelta. Arvaja poikittain sinivivässä. Hyvä jättö ja Lahtisen veto, mutta menee korkealta. Ja näin siellä sitten näyttelee Vika Pietilä Juha Virtaselle, että tuolla menee niin kuin Sputnikkia ennen lapsuudessa. Jälleen Ilves tulee hyvin poikittaiskatkolla. Ilves kontraa tuota keskialuetta tässä ottelussa mielinmäärin, kun 10.50 on juuri pelattu ensimmäistä erää. Sitten Jalo tekemässä Ilves päätössä töitä, jättö etunurkalle, mutta laukaisun paikkaa ei tule ja Ilves purkaa. Arvaja vastassa Andrijevski ja Arvaja ei tuolta kyllä murtaudu läpi. Siihen vaadittaisiin pikkasen enemmän kuin Jypissä kiekko-oppinsa saaneelta Arvajalta. Vauhti on noussut nyt. Kyllä. Ja jälleen siinä harhasyöttö Ilves. Nyt mennään havajikiekkoa. Päädystä päätyy vailla oikein isompaa painetta. Andrijevski HPK maalin takana ja Holtsia tulee kainaloon. Sieltä Andrijevskin avaus keskialueelle. Ei onnistu tuosta. Sitten tulee Chris Felix. Hyvin HPK katkoo. Sitten tuollainen poikittaissyöttö. Näkijaho ei sitä saa ja Veli-Pekka Hoodin kanssa kovilla. Andrijevski näkee erittäin hyvin Kauppilan. Kauppila harhautus, mutta ei onnistu. Siinä vetää Felix tähän jalkoja alta ja Kauppila saman tien liikenteeseen takaisin. Sitten tulee paikka sieltä estämisestä Ilves-pelaajalle. No niin. TPS Jokerit 10 minuuttia 0-1. Petri Varismaalin tekijänä. Täällä ensimmäinen rangaistus tulee sitten ajassa 11.42. Joo, 11.42. Kuka se on? Kaipainen. Näin on. Matti Kaipainen.
kaipainen ja syynä oli estäminen ja se oli vihelletty mikä vihelletty. Kanon kulma, turvallinen ostopaikka. 11.45 pelattu ja HPK saa yrittää sitten ylivoimalla jonkun verran painetta tuonne Ilves päätyy. Jalo lähtee hyvin tuosta keskeltä, vie yli siniviiva, vie tuonne laitaan, pelaa tuonne syvälle, mutta hyvin ajaa Ilveskin aggressiivisesti kiinni. Viivaan kiekko Nikolle ja Nikolta kiekko lipsattaa, sitten on vastassa Sami Alperi. Alperi onneksi yksinään toistaiseksi ja sitten sieltä takanurkalta hakee Mikko Haapakoski maalinpaikkaa. Helvinen tulee HPK päätyyn, sitten tulee Hassinen kiekon kanssa ja noista pitäisi noista pompahduksista päästä eroon. Hassinen poikittain, mutta ei Virtanen yllä tuohon. Haapakoski ja Virtanen, vanhat seurakaverit Tepsistä muuten. Siellä jää sitten paikka. Kiekon perässä ja kiekko HPK päätyyn. Pietilä käynnistää tuohon hyvin tuon Koivistolle. Koivisto tulee keskialueelta, punaviivalta syöttö suoraan Saariselle Ilves-puolustajalle Lapaan. Hieman on HPK-konsepti sekaisin. Jos oltaisiin lentopallossa, niin olisi aika lisää paikka. Joo, no Ravaski sieltä tuli nyt, mutta sitten siellä on vaihto jo taas menossa. Ja onneksi ei tullut väärä vaihto. Lähellä oli nimittäin, nyt tulee paitsio. Taha, ei tule, kun Ilves purkaa hanakasti tuonne HPK-pätyyn. Siinä oli lähellä, ettei tullut väärä vaihto, kun Jalo piti mennä, mutta päätti, ettei menekään. Sieltä jälleen koitetaan Mäkiäholle. Mäkiäho Meseös sitten tuonne Ilves päätyy. Hyvin Mäkiäho taistelee, mutta Saarinen taistelee vielä pahemmin ja rullauttaa kiekon sitten tuonne HPK päätyyn lähelle Mika Pietilä. Puoli minuuttia on vielä jäljellä tuota Kaipaisen rangaistusta. Rafalskilla kiekko HPK:n alueella ja harha syöttö suoraan Ilves-pelaajan Lapaan. Sitten sieltä vaan Koivisto rännittää, Toskala pysäyttää Ilves-maalin taakse ja ei tuossa vielä ole toistaiseksi HPK päässyt kunnon peliin ollenkaan. Ei tuota syöttöä saa opetettu apinakaan kiinni tuo Koiviston pomppu. Kiekko tulee HPK, turha on vuota, pojat ovat nyt selvästi kipsissä oikein pahasti, mutta kyllä se siitä aukeaa. Ei masennuta, Kauppila keskialueelta, jättää hyvin toden laittaa puolen vaihto, ei. Mäkkäri pyyhkii lumet kiekosta, tuo kertoo hermoilusta eikä mistään muusta. Sitten Nikko, mutta ei siitä yhden miehen harppuna neljän miehen linjasta mene läpi kuin elokuvissa. Ilveksen rangaistus on loppunut ja joukkue on siis täysin lukuinen. HPK katkoo keskialueella, Nikko tulee hakemaan sitten tuon alivoiman jälkeen vaihtoa. Kiekko Ilves-maalin takana, juuri jäähyltä päässeellä Matti Kaipaiselta ja Kaipainen lähtee sieltä nostamaan nopeasti Semi Pekki. Pekin laukaus pomppaa tuolta puolustajan varusteiden kautta HPK pelialueen kulmaa ja Ilves on ottanut tuon tyylin, että siellä lauotaan. Henriksson pitää kiekko HPK alueella, kiekko maalin takana. Ei tule sitten HPK pelaajien Lapa Kaipainen. Selvästi kontrolloimpaa Raunion syöttöjä sieltä. On sitten Kaipainen päästä vetämään ja Pietilä heittää kuolevan joutsenen sinne. Ilves on, se on huomattavasti vaarallisempi tässä ensimmäisessä erässä. Jos haluaisi käyttää rumasti, niin HPK on ihan lirissä. Pitää paikkansa, juu, eikä tää jostakin syystä nyt tää uusi ketju koostumus, että ne ei pelaa eikä ei toimi. Että äkkiä vanhaan permanenttiin erätauolla, jos sinne saakka kestetään. Ei tää toimi kyllä yhtään. Miehet ei löydä toisiaan ei syöttöpelillä. Puolustuspaikat ei ole selvillä. Ei ole viisikko peliä ylös eikä alaspäin. Tuo ylivoima oli hyvä esimerkki. Hyvä, että Ilves ei tempassu alivoimalla kiekkoon HPK maaliin. On siinä tietysti tuota jostain syystä tuolta puristustakin. Meseös ottaa kiekon tuolta viivasta. Vie vaan tuonne HPK päätyy ja koittaa sieltä sitten maalin eteen. Pyörittää. On purjehtinut siinä nyt jo kertaalleen tuo pelialueen läpi. Näin sitten kiekko reunukselle ja pikkuhiljaa pitäisi päästä keskialueen puolelle. Tällä kertaa päästään poikittaissyöttö Savioille. Ei onnistu. Ei ole mitään järkeä tuossa HPK pelissä. Pitkä kiekko. Huiskitaan vaan kohti vastustajan päätyä. Ei järje hiventä. Kyllä ihan täys paniikki ja peli sekaisin HPK:lla. Ei näytä hyvältä. 14.51 pelattu ensimmäistä erää. 0-0 ollaan ja ei tästä kunniakukkolaula, jos ei ote muuta. Ei kyllä siinä Ilves nyt vie. Tosin Ilvekselläkään nyt nuo loppuun vienet hyökkäyksiä ja päätökset, niin ne on nahtaa, mutta kyllä keskialuetta Ilves hallitsee kyllä mielimäärin. Kyllä. Jälleen tulee sieltä paikka ja onneksi tuo veto ei lähtenyt Veli-Pekka Saariselta. Siinä oli HPK:lla nyt Munkkia kyllä mukana. Jos Saarinen ei olisi pyyhkinyt tuosta kiekosta lumia, niin se olisi saattanut olla verkko Töttöröllä. Erittäin hyvin pelataan jälleen. Nyt sitten poikittaa tuota maalieristä Rafalski. Hyvä ohjaus siellä, mutta ei vieläkään natsaa. Ei. Sitten Lahtinen keskialueella arvaaja menee ohi kiekosta. Saa kuin tuurilla mukaan. Takaa tulee hautamaa. Kävelee tuonne puolustuksen sekaan. Pietilä rintatorjunta ja se lyö kädellä Rafalski maaliin.
Tällaista se puuttuu sitten vielä pronssipelistä. Oma maali Brian Rafalski 15-20. Tuo kertoo kaiken sen, missä HPK tällä hetkellä tapertaa. Aivan pakka sekaisin. Kenellekään tuo Hautamaalle varmaan merkitään tuo niin, maali. 15-20 maalina. Kyllä. No, no okei, okay, muuta vaan. No ei. Oi voi. Nyt lähtee sitten pikkuhiljaa tuo huutomyrsky käyttöön. Kyllä HPK nyt tarvitsee kaiken tuen. Kyllä ei. Kyllä ote on, se on kyllä nyt niin pihalla kuin lintulauta. Sieltä lähtee Haapakosken laukaus, tulee tuonne sivutolpalle, etutolpalle. Ilves lyö peli jatkuvasti tuonne HPK:n päätyyn ja juuri näistä vahingoista sieltä saattaa tapahtua ihan mitä vaan. Alberi, Jalo, Mattila, sitten tulee Koivisto ja Haavistuksen verran Juha Virtaselle saadaan törkättyä keskialueelle siitä hetkeksi. Virtanen tulee hyvin keskeltä, mutta on yksinäinen mies. Apuja ei ole ja Ilves purkaa keskialueen puolelle. Takaa tulee Risto Jalo. Sieltä koitetaan hyvin karkkumatkalle sitten Juha Virtasta. Virtanen nostaa hienosti rystyltä, mutta yläkulmasta yli tuo menee. Siinä oli upea suoritus Juha Virtaselta, mutta jälleen Helminen katkoo. Saman tien lyödään tuonne ränniin ja Nikosta kiekko menee sitten tuonne jäähyaition puolelle. Siinä oli maailmanmestarin tatsia. Parhaat lätyt kotipizzasta. Lukiokatu ja Hätilän katu. Sekä Sibeliuksen katu 5. 16-16 pelattu tätä ensimmäistä erää ja HPK on järkyttävän pahasti tuuliajolla ollut tässä ensimmäisessä erässä. Ei toimi viisikkopeli ylös eikä alaspäin. Jostain syystä ollaan nyt sekaisia. Ryhti pitäisi löytyä sitten viimeistään tuolla ensimmäisellä erätauolla. Näissä numeroissa pitäisi päästä erätauolle. Enempää ei saisi revetä. Semi Pekki tsemppaa perään. Ja pienestä kulmasta sieltä Ilves laukoo paljon. Joka tilanteesta kyllä. Näin on. Ja Pekki jälleen. Ja jälleen sieltä etupesiltä yrittämässä. Ja HPK-puolustus on lirissä. Niikko. Ja nyt tulee Nikolle 2 minuuttia. Sitten Pekki painaa Nikon tuonne reunukseen. Ja tuleeko sieltä, mitä Niemisen näyttö on, mutta Jani Nikolle tuo tulee joka tapauksessa tuo rangaistus ajassa 16.38. Poikittainen maila. Kanon kulma, turvallinen ostopaikka. Nikko, 2 minuuttia, poikittainen maila. Voi. Kauppila, Palo, Rafalski, Tamminen. Joo. Arva ja Hautamaa, Jouni Lahtinen, Alan Mesös ja Veli-Pekka Saarinen. Niin kuin Pasi Saarinen eikä Veli-Pekka Saarinen. Veli-Pekka on H, Saarinen on Pasi. Arva ja pitää kiekkoa, pitää, mutta sitten tulee HPK purku ja saman tien vastahyökkäys. Erittäin hyvin siinä mukana Kauppila, mutta ei onnistu tälläkään kertaa Kake Harhautis. Kake käy siellä vähän koputtelemassa ja sitten sinne ajaa Pasi Saarinen ja tästähän taitaa tulla vielä ihan kunnon jääkiekko-ottelu. Joo! Näin, siellä sitten vähän otetaan miehestä mittaa. Se on varma, että jos tulee tappelu, niin Ilves häviää. No, kyllä se ei ole kyllä kahta. Mutta se ei ole mikään kaunis tapa ei lopettaa kausi. Ei, ei. Että se... Sen verran kyllä tietoa HPK-materiaalista, mutta toivotaan, että ei tule tappelua. 16.55 pelattu ja näin siellä kuitenkin katsottiin sitten tuon katkon aiheuttajaksi. Ilves pelaa, ei kun HPK pelaa ja näin tuodaan tuo aloitus A-pisteeseen tuohon Ilves siniviivan tuntumaan keskialueen puolelle. 16.55, 1.43 Jani Nikolla rangaistusta, Kauppila aloituksessa A-pisteessä Raipe Helmisen kanssa. Näin siinä sitten kaikki valmista ja kun linjatuomari Dino Casagrande tarkistaa, että kaikki on kunnossa, niin Helminen ottaa tuosta aloituksen, ottaa rauhallisesti oman alueen kautta. Helminen jättö sinne Haapakoskelle, Haapakoski hyvä, on keskialueen ylitys Ilveksellä, erittäin näppärästi tulee ylivoimassa. Mattila ajetaan HPK päädyssä reunukseen. Haapakoski pitää viiva hyvin leviää tuo peli ja paha laukaus, mutta hyvä Pietilän koppi. Erittäin hyvä sieltä maskista ja
No siinä Pietillä nyt kyllä kompuroi ihan itse, ettei joo, tuosta ei voi ketään ollut muuta syyttää. 17.14. 1.24 HPK jää hyvää jäljellä. Ja 0-1 on numero. Rafalskin maalilla Ilves johtaa. Maali merkittiin Juha Hautamaalle. Se oli jollain lailla semmoinen kuuluisa kulminaatiopiste tuo, että se kertoi tuon HPK-pelin sekaisuuden tuo Rafalskin kädestä lipsahtanut kiekko. Jälleen Ilves hajottaa hyvin pelinsä tuossa siniviivan tuntumassa. Nyt pitäisi HPK ja saadaan onneksi keskialueen puolelle. Siellä on Mattila. Pitää kiekkoa tuossa punaviivan tuntumassa Helmiselle nopeasti. Siitä Helminen nostaa Mattila, mutta hyvä katko. Erittäin hyvä katko Juha Virtaselta. Helminen uudestaan. Toinen aalto lähtee. Siellä on Alperi toisessa aallossa. Pitää siellä vaan HPK pelaajien mailan. Näin tulee Alperille. Tuleeko rystypaikka? Ei tule. Ja siinä hyvin peitetään sitten kaiken lisäksi vielä takaa nousevan Ilves-puolustaja Mikko Haapakosken vetopaikka. Hannu Mattilalla kuitenkin kiekko. Raimo Helminen kulmamiehenä näin vaihtavat Mattila ja Helminen paikkaa. Helminen pitää P-pisteen kaarella. Ei lähde laukomaan. Mattila on tuolla päätymiehenä. Haapakoskelle haetaan suoraan maskivetoa. Sieltä kääntyy maskista sitten. Siellä on Chris Felix pahasti siellä sylissä. Nyt tulee onneksi HPK:n purkukiekko keskialueen puolelle. Päästään vaihtamaan ainakin tuoreet miehet. Haapakoski hakee nopeasti saman tien yli keskialueen. Hyvin tulee Ilves tuon keskialueen. Siinä on kyllä oikein kadehtimisen paikka. Sitten tulee myöskin hyvin Marko Palo, Erik Kakko. Kiekko on tuolla Ilves-alueella. Näin kaadetaan Kakko ja sitten tulee sieltä rangaistus. Tuo tulee sieltä Hannu Mattilalle ilmeisesti kiinni pitämisestä sen Nieminen viheltä. Eiköhän tuo Mattila ole tuo pitkä kaveri tuolla, taitaa olla. Katsotaan kun mies nousee aika. 18.20 tulee tuo jäähy. 18 sekuntia on enää. Nikola, kyllä se on Hannu Mattila. 18.20 Mattila. Kiinni pitäminen oli tuo Mattilan rangaistus ja näin Nikko pääsee 18 sekunnin kuluttua sitten tuolta jäälle ja päästään ylivoimalle. Kanon kulma, turvallinen ostopaikka. Jopa Kauppila ajai häviä aloituksen tuossa Saarinen. Kiekko Ilves-maalin taakse. Rännitys tulee, mutta hyvin pitää Koivisto tällä kertaa. Nyt on Rafalskin paikka, mutta osuu suoraan Andrievskiin. Ja osuu kyllä kipeästi. Osuuko tuonne alavatsan seutuville? Nimittäin sinne, jos se tulee, niin... No ei, kyllä siinä Alex vetää vähän happea. Rafalski pääsi vetämään nuo ranteensa lukkoon ja siellä oli Andrievski maskimiehenä, mutta tällä kertaa Andrievskin liikerata tuli suoraan tuon Rafalskin laukauksen eteen ja... Tuo mies ampuu kyllä niin kovaa käsillä, että sitä muun muassa Rono Järvelä kehui painas TV3:n selostuksessa. Ja se on tosi lujaa. 7 sekuntia Nikon rangaistusta, 1.49 Hannu Mattilalla ja 18.31 pelattu ensimmäistä erää HPK yhden maalin takaa jo asemissa, sillä Ilves johtaa 0-1 tätä ottelua. Näin pääsee Nikko kehiin ja sitten tulee saman tien yli kentän sieltä vaihtoaition puolelle ja... Näin HPK pääsee ylivoimalla hakemaan. Kauppila tuo erittäin hyvin. Tällä kertaa kieltää sieltä Saarisen. Pitää kiekkoa, mutta liian kauan kestää syöttö. Siihen pääsee Ilves mailat väliin. Rafalski, sitten uudelleen Mäkiaho. Ja huono syöttö. Kiekko pomppaa. Näin alkaa ensimmäisen erän viimeinen peliminuutti. Ja HPK:lla käynnistysvaikeuksia tuossa ylivoimalla omasta päädystä. Rafalski hyvin poikittain, mutta ei tuosta saada suoraan lapaan syöttöä. Näin pääsee sieltä sitten... Ilves-puolustaja, anteeksi, maalivahti Toskala purkamaan. Ei pääse. Kiekko ei liiku, niin se ei liiku. Rafalski keskialueelta. Niin. Hyvin. Mäkiaho antaa luistimella piljaa, niin syötöstä tulee Rafalski sinihyvästä läpi. Henrikssonen Rafalski tuonne päätyy ja kiekko jää tuonne päätyyn. Sieltä sitten Ilves pelaa tuonne ränniin ja saman tien ylös kohti keskialuetta. Näin tulee Sami Alperi tuolta takaa. Hyvät harhautukset sitten tulee Pietilä vastaan. Kauppila on reunuksella onneksi ottaa kiekon. Ja Koivisto jää HPK:n päätyyn. Erään jäljellä enää 10 sekuntia ja Mattila jäähyä 29 ja näin lähtee HPK omalta alueelta. Rohkeasti tullaan keskialueelta. Jalolle tulee kunniakuja siitä ja Jalo vetää päin Toskalaa. Tuo kertoo paljon. Oh,
tehollista peliaikaa. Ja... Joo, eikä tässä vielä, ei Ilves ole esittänyt mitään sellaista, että tässä olisi niinku mitään ratkaistu, mutta HPK on pystyttävä pelaamaan. Se ei ensimmäisessä erässä pystynyt pelaamaan. Ei. Kiekkoa roiskittiin päättömästi sinne sun tänne ja... Ja kaiken huipentuma vielä tuo oma maali, jonka näin on. Tehtiin kädellä itse. Se on pronssiottelussa aika kamala paikka oikeastaan. Mutta tällaista tämä on. Ja loppuun asti kortit katsotaan, kun on kerran pöytään ne pyydetty ja sillä siisti. Ei auta vaikka itku silmään tulisi, niin pelattava on. Toivottavasti tästä peli paranee ja HPK löytää tuon pakettinsa. Mutta mielenkiintoista siinä on joka tapauksessa katsoa, että säilyykö nämä HPK vähän otteluun kasaamat ketjukokoonpanot entisellään vai onko niitä lähdetty nyt jo rukkaamaan tähän toiseen erään. Risto Jalosilla on ainakin ensimmäisenä. Kannisto tulee siihen Puhakan tilalle. Joo, eli siinä nyt on ainakin ensimmäinen vaihto ja Virtanen säilyy siinä. Hassinen, Jalo, Virtanen siellä heitti Kannisto vaan pikku verryttely. HPK aloittaa ylivoimalla, sillä Hannu Mattila istuu 20 sekuntia. Tästä ei vielä tiedetä, tämähän on ylivoimakentällä, erikoiskentällä, niin ei nyt vielä puhuta mitään näistä kokoonpanoista. No, toivotaan, että sinne olisi tullut viisikot kentälle. Henriksson kaikessa rauhassa purkuränni ja kiekko HPK on päättyy. Eikä Pietilä saanut pysäytettyä, mutta Jalo tuli onneksi vastaan toiselta laidalta ja näin lähdetään sitten hakemaan ylivoimalla. Jalo tulee sieltä nopeasti ja tuosta näkee selvästi Jalon luistelu on. Nikko vetää, siinä oli Toskalla hyvin tuossa etupesillä, sitten Hassinen vääntää voimalla tuonne päätyy Henrikssonin kanssa. Joukkueet ovat tasalukuiset, 5-5 vastaa Hannu Mattila ja paitsi on merkki pystyssä, ei ole hädän päivää. Hyvin sieltä haetaan Juha Virtasta, Toskala tulee vastaan, purkaa tuonne siniviivan tuntumaan. Kannisto ottaa kiekon, pelaa alas puolustukseen. Kyllä siellä Kannisto muuten pelaa tässä kentällä. Kyllä, näin Juha Virtanen sieltä vie yli viivan. Jalo pelaa tuonne syvälle, mutta takaa tulee Raipe Helminen. Sitten pelataan Helmiseltä kiekkoja. Alperi takaa löytyy, kun Tuurila Helminen kiekko pomppiikin jo näköjään Ilveksen eduksi. Tamminen, reunuspurku. Erittäin hyvin kuitenkin kiekko pysyy HPK:n alueella sitkeästi. Siinä nyt pitäisi saada nuo tilanteet purettua. Kannisto ei löydy Jalon syöttö perille. Sitten pysähtyy Ravanskin takapuoleen siinä. Puolustaja Saarinen hyvin Juha Virtaselle. Sieltä Virtanen vetää piilosta, mutta sekin osuu Helmisen jalkoihin. Ei yhtään ole Tuurin tynkää. Arvaja ottaa kiekko, lähtee kiertämään Ilvesmaalin. Tulee rohkeasti siitä. Kannisto karvaa hetkeksi tuon Arvajan syötön poikki. Sitten kiekko pomppii tuonne keskialueelle. Hautama ottaa siitä hienolla blokilla. HPK-puolustajan pois. Rafalski HPK-maalin takana. Jouni Lahtinen siellä sitten murjumassa Rafalskia reunukseen. Arvaja menee hätiin ja takaa tulee Marko Palo, joka ei kyllä hätäile. On kylmähermonen mies. Erittäin hyvin Hassiselle osuu. Tuosta ei pitkään tule Mesös ja Hassinen tuonne Ilves-maalin taakse päätyy. Ja Mesös vie Hassisen sitten tuollaisella kippirekillä sanottiin koulussa. Nyt on paikka Koivistolla päin Toskalaa. Hassinen. HPK on hiukan saanut. Kyllä, vähän on järkeä vähän noissa on yrityksissä järkeä, ja pyörityksessä. Näin pelataan tuohon etupesille, mutta ei. Ilves sumputtaa erittäin onnistuneesti tuonne Koivisto keskialueella oman siniviivan tuntumassa ja näin lähtee Koivisto uudelleen. Hyvä syöttö tulee Palolle sieltä palo pieneen kulmaan, mutta pelaa liian itsekkäästi ja Mesös pääsee hetkiseksi lyömään kiekon. Se lyö sen Arvajalle keskialueelle. Sitten Arvaja menee istuvilleen, kuvittelee, että Nieminen antaa. Ei tuosta Nieminen Tuomasesta jäähyä anna, mutta aavistuksen verran siinä nyt velttoiltiin ja Mesös saa kyllä lahjaksi kiekon nostettua tuonne HPK päättyyn. Hassinen pelaa kiekon pelaajien alle ruuhkaan, siellä Mesös jääpinnassa ja Alanko antaa kyytiä sitten Mesös sille parhaansa mukaan ja sitten menevät linjamiehet väliin pillien soinnissa. 2.37 pelattu toista erää, 0-1 ovat edelleen numerot täällä Rinkelinmäellä. Siinä on sitten Puhakka, Mäkiaho, Kauppila, elikkä siinä on nyt Andrievski sitten. Tuossa on ainakin rytinää, tuossa Andrievski voi ihan rauhassa jättää penkin päähän. Andrievski on niin, ja siellä se Andrievski onkin. Ja ei sen takia, että Arjevski olisi huono. Hänen olkapäänsä on täysin säpäleinen ja mies odottaa leikkuriin pääsyä, jotta ei siinä nyt Arjevskiä sen kummemmin sormenlauta osoitella. Sitkeästi kaveri on pelannut, vaikka on ollut joulutauosta saakka tuo olkapää vähän väliä klesa, eli kipeä kakko. Veto siniviivasta Toskala torjuu, sylkee eteensä, mutta ripaudiin ei päästä.
Mäkiaho ei pääse kiekkoon kiinni. Kiekko tulee HPK siniviivalle kakko. Nostaa tuolta reunasta rohkeasti. Nikon kautta kiekko pomppii Puhakka. Lyö kiekon Ilves päätyyn. Siellä Chris Felix Ilveksen puolustajista sitten menee maalin taakse. Mäkiaho lähtee sieltä karvaamaan. Felix avaa keskialueelle. Näin HPK katkoo ja sitten kiekko tuosta keskialueella vähän niin kuin flipperissä edestakaisin. Puhakka pelaa kyllä onneksi tuolta kakon kautta kakkopiljardina Kauppilalle, mutta sitten tulee Veli-Pekka Hood, Ilves-puolustaja, ottaa kiekon, peruttelee tuonne maalin tuntumaan ja reunuspurku, ja näin sieltä sitten Ilves pelaa oman alueen kautta vähän huolimattomasti, mutta sitten Felix yrittää toisen kerran, kakko katkoo keskialueella. Ei, tuossa näkyy heti, että tuota otetta ei ole. Ei sinne mennä kiekon perään sen kummemmin. Tuosta tulee pitkä tuosta Ilves-purusta ja aloitus. Ilves päätyy näissä 3.38.01 ovat siis numerot. Maali merkittiin ensimmäisessä erässä Juha Hautamaalle. Todellisuudessa se lupsahti HPK maalin takanurkkaan Brian Rapalski hanskasta. No nyt sinne on sitten siirretty kolmanneksi. Saviokin karjalainen Andrievski. Tästä... Ja siihen tulee, joo, siinä on... Se on siirretty kolmanneksi, eli tuota neloksesta. Siihen on 2-7, tuo on 2-7. Ja nelosketju nyt olisi sitten Kapanen, ketä sinne jää sitten. Näin, Hannu Henriksson ottaa aloituksesta, kiekon nostaa keskialueelle, siinä sitten HPK katko, mutta saman tien Ilves tulee. Ilveksen peli on porrastettu ihan hyvään malliin ja se toimii tässä vaiheessa ihan mukavasti. Näin Saviokin kaivaa reunukselta, niin myös Andrievski kaatuu sitten tuossa. Saa vielä lyöttyä Savioille, mutta tuosta ei laukaisupaikkaa Jakke pääse. Poikittaissyöttö menee sitten tuonne. Erittäin hyvin tulee siihen maalin takaa Karjalainen. Sitten tulee myöskin Raimo Helminen ja näin Helminen ei lähde tuolta kohkaamaan. Ampuu laitaa pitkin sitten tuonne Haapakoskelle. Haapakoski jättää keskialueen puolelle. Sitten Haapakoski uudelleen poikittain. Siellä on erittäin hyvin Helminen. Liikkuu vähän, mutta mukavasti. HPK purku ei tule keskialueen puolelle. Pietilä katko, Tammisen lyönti ja suoraan Helmisen mailaan siinä kerhon maalin nurkalla. Helminen edelleen tuolla päädyssä ja sitten Rafalski siellä Helmisen kanssa painimassa pystypainia. Helminen pitää kiekkoa, pitää. Heittää poikittain pienestä kulmasta ja upea on tuo yritys. Melkoinen ruuhka ja kiekko on Pietilän alla. Lähellä on. Kyllä siinä Ali Saarinen vetää. Siinä vedettiin kyllä niin primulaa HPK. Kyllä HPK on puhki. Se on puhki. Sekä fysiikka että ajatus on aivan loppu. Kun sieltä ei edes ripeyttele siitä niin paljon, että saatais heitettyä tuota... Tuon keskialueelle lähtyä. Ei siellä pidä merkkauspeli ollenkaan. Sieltä niin kuin... Mutta kolmeen kenttään siinä on siirrytty nyt. Kyllä. Ei ole mitään muuta mahdollisuutta. 4.41 pelattu toista erää. 0-1 ovat numerot ja HPK omasta päädystä sinne pääsee Arva ja nostamaan painetta sitten puolustajista. Pasi Saarinen ilvesläisistä sinne päätyy. Näin vaihteeksi myöskin HPK:lla yritys Jalo nostaa tuota hyökkäystä ja punaviivalta päätyy tuonne Toskalan maalin päätyy, mutta sieltä tulee alan mesöys rännipurku Arva ja ei saa alueelta pois. Virtanen pitää hyvin tuonne kulmaan sinne Kannisto, mutta siellä on Hautamaa ja mesöys Jalo, Kannisto, Jalo kulmamiehenä hyvin. Jalo menee tuonne päätyy, Hautamaa roikkuu kiinni sitten Kannisto ja nyt ei ole pakin tontilla ketään. Rafalski on, anteeksi, tuo vasta Koivisto keskialueen puolella siellä vastassa, Kannisto, Koivisto ja näin jälleen Ilves vyöryttää tuonne HPK päätyy Alanko, Arva ja Arvajakin lähtee ihan sillä, että tietää, että HPK on Alanko on erittäin väsynyt ja näin sieltä Alanko nostaa kiekon sitten tuonne Ilves päätyy Toskala maalinsa taakse pysäyttää ja alan mesöys. Nopea käynnistys keskialueella, mutta Mikko katkoo upeasti siinä sitten paitsio, Virtanen saattoi olla paitsion puolella. Virtanen ei ehtinyt pois tuolta vai Ilveksen hyökkäys puolustusalueelta. Hyvä ajatus oli kyllä siinä, että Nikko pääsisi tuolta läpi. 5.42 pelattu toista erää ja 0-1 ovat numerot. Toivottavasti HPK löytäisi tuon pakettinsa ja onnistuisi tämän ottelun murjomaan pahalta näyttää. Hassinen, Kapanen, Palo. Siinä on tämänkertainen ketju ja Ilves tulee semipekki laukaus. Tuo menee takapesiltä ohi, ei hätää, mutta sieltä tulee viivasta Chris Felix. Sitten on hyvä katko siinä Erik Kakolta ja näin menevät sieltä HPK-pojat ohi kiekosta kaikki kilvan. Ja nyt tulee takaa, onneksi ei pääse Veli-Pekka Hort tuosta vetämään liikkuvia taakse. HPK pelaa päädyssä poikittaa ja ei löydy avauspaikkaa. Syötöt tulevat järjestään tuonne takapuolen puolelle ja siitä ei paljon peli käynnisty. Chris Felix. Purku keskialueelle, mutta siellä Kauppila ei saa sitä mukaansa tuota, anteeksi, Niko Kapanen.
Hyvä avaus tulee sieltä Mika Pietilältä Hassiselle HPK siniviiva ja sieltä Hassisen veto tuo Skala torjuu vaivattomasti ja joutuu tällä kertaa ottamaan katkoa, kun sieltä sitten Hassinenkin on aavistuksen verran turhautunut siinä ja ymmärrän molemmat kyllä. Molemmat lähtee. Ei kai. Ei lähde merkasi. Ei. Ei mitään jäähyjä. 6.26 erää pelattu, 0-1 numeroissa ollaan ja kyllä HPK on pikkasen jyrän alla tuossa. Onneksi ei Ilvekselläkään ole parhaiten päiviensä steppiä päällä tuossa. Mutta väsynyt on, väsymys paistaa kyllä HPK:n otteista. Näin Sami Alper ottaa Ilves-mailin tuntumassa kiekon. Avaus tulee keskialueelle, se tulee suoraan Rafalskin mailaan. Rafalski lyö tuolta ränniin, mutta lyö päin Ilves pelaa. Nyt tulee Alperille paikka ja sieltä harhautukset. Pietilä lyö kuitenkin kiekon alle ja peli katko. Noita virheitä tulee nyt Tukussa ja niitä tulee esimerkiksi koko kauden luotettavasti pelanneelle Rafalskillekin tässä loppusuoralla. Tulee hirvittävä määrä. Se johtuu rasituksesta. Se on fyysistä ja se on henkistä ja se rassaa miestä. Ja aivan varmasti siinä on uneton yö ollut tuo Turun pelin jälkeen melko monella HPK-pelaajalle, sillä tuolle, tälle joukkueelle, tämänvuotiselle joukkueelle hopea tai tuolta loppuotteluista putoaminen, se oli varmasti, se oli raju pettymys. Jalo voittaa aloituksen, Tamminen, kiekko HPK päätyy maalin taakse näin reunukselle, Juha Virtanen vastassa Hannu Henriksson, Virtanen kiertää Henriksson erittäin hyvin, Jalo mukana siinä, Virtanen reunuksella, poikittaissyöttö, hyvä oli Jalon yritys sieltä, erittäin hyvä, siinä oli ensimmäinen ponnekas hyökkäys, ketjuhyökkäys HPK:lta, sitten tulee Helminen, ei onnistu kiertämään sieltä HPK puolustusta kiekon kanssa, Virtanen, siinä kyllä kerää Henriksson kamat, kun Juha Virtanen pinnii sinne, Tamminen, hyvä räännitys kiekko Ilves alueelle, Hannu Henriksson sitten varmana puolustajana siellä Rafalski keskialueella ja jälleen Rafalski syöttö ahtaaseen paikkaan Virtanen Henriksson, sitten Henriksson roikkuu kyllä kiinni. Virtasen hyvä laukaus tulee, eikä siinä sen kummempaa, kiekko Ilves maalin taakse ja sitten tulee vasta kaivu! Rafalski voittaa! Kädellä meni ensimmäinen omi, mutta sitten tuli sellainen veto, että... Myöskin Turussa Antti Aalto on tasoittanut ajassa 22.47. Se oli Rafalskin 5. pudotuspelimaali. Ja sekä Jalo että Virtanen saavat tuohon syöttöpisteen. Maali oli todella upea. Sitten HPK ja Hassi on siellä hakemassa jo lisää. Se voi olla, että tämä maali nyt herätti HPK ja piristi HPK. Ja... Sitä toivotaan kaikesta sydämestä. Tuolle joukkueelle soisi menestystä, mutta kun... Kyllä tuo yleisökin sitä haluaa. Yleisö on todella lähtenyt mukaan vähän näin on. Kannustamaan tätä. Ja kyllä se vaatii HPK tällä hetkellä ja tänään nimenomaan niin erittäin voimakkaan kannustuksen, jotta selvittäisiin. Kyllä, Niko Kapanen siellä P-pisteessä Hautamaan kanssa. Hautuksia ei tahdota voittaa ei. Kyllä millään. Se on. Sitten Hautamaa lähtee keskialueelle. Hassinin saa hieman häirittyä siinä ja Hautamaa, Arva ja Akseli on siinä helisemässä. HPK nostaa kiekko tuonne Toskalan maaliin. Tuntumakiekko pomppii ja näin siellä sitten Alan Mesös Ilves-puolustajista. Ei nyt ei tällä hetkellä sitten löydy oikein Ilvekselle. Ei, ainakaan tässä vaihdossa niin kuin oikein hyvää paikkaa. Ja Mesös nostaa kiekko sitten tuonne toimitsijaitioon puolelle ja käy vähän lämpöisenä siinä. Ennen sanottiin, että mies on punainen kuin hellakoukku. Siinä oli maailmanmestarin tatsia. Parhaat lätyt kotipizzasta, Lukiokatu ja Hätilän katu sekä Sibeliuksen katu 5. 8.19 erää pelattu ja 1-1 numeroissa ollaan. Hieman tuo helpotti tuo HPK. Ja kyllä tuo HPK-ketju, muuntokin tuo remontti, siinä näytti kyllä auttavan, että jotain siinä sytykkeitä tuli. Kauppila Mäkiahon puhakkaus, eli sitten Nieminen menee pitää puhakalle ja Semi Pekille tuollaista hyvän kultaisen käytöksen oppituntia. Se on hyvin helppo juttu, kun sanotaan, että ellei tilanne rauhoitu, niin istutte. Ja molemmat antaa olla Nikko, Pekki, sitten jo siinä Jani Nikon perään kakko. Siellä on hyvin Lahtinen karvaamassa ja ai huolimaton purkukiekko jää tuonne HPK:n päätyyn. Siellä on Semi Pekki, sitten menee eri kakko sinne, kun höyry jyrää ja Pekillä ei ole mahdollisuuksia kiekkoon. Kakon purku keskialueelle, Veli-Pekka Hodille tulee kiire, kun pitkään jännetä ja Puhakka on menossa perään. Felix roikkuu siinä kyllä Puhakan mailassa, mutta sitä ei
näissä pudotuspeleissä kovastikaan noterata. Aika vapaasti saa pelata siellä Rauniolle paikka. Sitten sinne Raunio pidetään erittäin hyvin. Tamminen ja purkaa keskellä. Sitten Mäkiä on. Mitä tapahtuu nyt? Mäkkäri pelaa ihan avon paikkaan. Se oli tuurimaali, mutta siinä kyllä Ilkka menee. Näin se tapahtuu. Kaksi purki tuolta laidan kautta biljardina sen Mäkiaholle tuon keskelle. Mäkiaho souti suoraan läpi tuonne Kilveksi puolustusalueelle ja kaksi yhtä vastaan tilanteessa syötti Puhakalle ja Puhakan laukaus tavallaan epäonnistui, mutta pomppi kuitenkin Toskanan maalin yli maali. Tamminen, kun se siinä oli. Se oli muuten Tammisen ensimmäinen pudotuspelipiste. Ja taas mennään Virtanen. No Virtanen, ja nyt kaadetaan Virtanen ja Niemisellä on käsi pystyssä ja se tietää sitä, että Ilves lähtee alivoimalle. Pannu Henriksson 2 minuuttia ja koukkaaminen, näin se näyttää. Kanon kulma, turvallinen ostopaikka. Aika 29.03. Lähestytään ottelun puolta väliä. Joo. Täytyy kyllä nostaa siinä mielessä hattua ja... Äkkiä HPK ryhtiinsä löysi. Ja tätä valmiuspaksikkoa, että todella remontoivat tuon ensimmäisen erän jälkeen nuo kentälliset, että... Mitä mekin juteltiin, että jotain pitää tehdä, jos meinataan onnistua. Ja... Näin on, ja jotain on tehty, ja kun tuo ketju laitettiin vähän toisenlaiseen formuun, niin aika hyvin siinä on sitten alkanut tulla myöskin tulosta. Tuohon peliin on löytynyt ennen kaikkea sellainen järki. Elikkä pojat on todella nähnyt, että jotain täytyy tulla ja tehdä, että ruvetaan liikkuu. Ja... Pesö, jos purkaa HPK päättyy pitkään, ei luonnollisestikaan vihelletä, koska Hannu Henriksson istuu siellä jäähyaitiossa ja jäähyä on vielä jäljellä 1,5 minuuttia. Jalo keskialueella kiertää tuolta ruuhkasta siniviivan yli poikittain siinä, mutta veli-Pekka hohduttaa kiekon Ilves maalilta nostaa pitkänä HPK. Nyt pitää nopea avaus saada, siellä on Kyllä. Ilves vaihdossa, mutta ei riitä nopeutta. Tulee hidastettu lähtö. Näin on. Sitten Nikko kiekon kanssa ja sieltä rauhallisesti Risto Jalolle keskialueelle. Erittäin hyvin löytyy Juha Virtanen. Hyvin pelaavat tämän avauksen. Kyllä. Koivisto varmistaa viivassa mutta ja sitten on. Tulee purku, eikä Koivistokaan saa pidettyä tuota viivaa. Rafalski on siellä HPK:n alueella. Vielä on Henrikssonin jäähyä 55 sekuntia. Hyvin Rafalski jättää Ilves karvaa ja saman tien Mäkkäri nopea pyöräytys. Chris Felix pääsee purkamaan keskialueella hautamaa. Hautamaan riplaukset siellä eivät onnistu. Rafalski sitten sieltä Kauppilalle. Hyvin Koivisto. Tulee takaa Koivisto. Koivisto nosto osuu Hodin jalkaan ja nyt tulee paikka Rafalskille. Teki toisen maalinsa tässä ottelussa, ollaan pirullisia, niin kolmannen maalin. Niin. Näin otti Ilves aika lisää tässä vaiheessa. Jos... Näin, siitä sitten Koivistolle. Ei siinä varmasti olekaan Koivisto, se katkoi veli-Pekka Hornin jalkojen kautta tuossa Ilves siniviivan alapuolella ja poikittais syöttö liukuvalle Rafalskille ja kun tuo ei nouse sitten luteen vertaa jäästä, niin se on maalivahdille myrkkyä tuollainen jääkuti. Se on nimittäin kova. Ja se täytyy sanoa, että tuo Rafalskihan on oikein kätinen, eli hän pelaa oikein käsi alhaalla maailmassa. Siinä sopii askeleet tuohon hyvin. Nimenomaan ja Koivisto osaa syöttää ja passata tuota poikittaista suoraan tuohon Rafalskille vetoon ja... Siinä ei tarvi kääntää, siinä ei tarvi muuta kuin todella vetää kaikki liikkuvat takaja antaa palaa, eikä nostaa mailaa liian korkealle, että laukaus pysyy mahdollisimman alhaalla. Näin on, katsotaanpa mitä Jursinov juniorin aikalisä saa aikaiseksi. Mösös purkaa pitkällä korkealla tuonne keskialueelle, siellä ottaa sitten hautamaa alas HPK ja hyvin haetaan sieltä päädyn kautta paloa. Toskala rännittää. Hassinen tulee hyvin koittaa tuota laukausta, mutta vetää lumet kiekosta. Palo pitää kuitenkin kiekkoa hyvin sinne Toskalalle ja ei pääse Niko Kapanen tuohon ripaudiin. Siinä kyllä HPK sai ihmeellisesti virtaa tuosta ensimmäisestä Rafalskin maalista. Aivan toinen ote on tässä toisen erän puolivälissä HPK:lla, kun oli koko ensimmäisen erän. Ja nyt täytyy toivoa, että tuo ote pitää, mutta kyllä se pienestä on kiinni.
Nelonen kentälle, karjalainen Savioki Andrieski ketjuksia Niikko Kaakko puolustukseen. Kyllä siinä nyt joudutaan varmaan säästeliästi pelaan ainakin tässä. HPK teki maalinsa 3 minuutissa kyllä. Ja 2 sekunnissa 3 maalia. Se on todellinen sokki Ilvekselle ja näin Hannu Henrikssonilla kiekko Ilves alueella. Helminen purkaa sieltä päin tuomareita ja karjalainen sitten päin Haapakoskea. Henriksson, Haapakoski Ilves alueella ja sieltä vaan Haapakoskikin ampuu päin HPK luistimia. Henriksson, Haapakoski joutuvat peruuttelemaan. Sitten menee Helminen tuolta biljardisyöttöllä. Helminen pelataan hyvin liikkeelle. Raipe Helminen yli HPK siniviivaan, mutta sitten iskee jo miehitys kiinni. Haapakoski lyö kiekko HPK päätyy. Helminen on vapaana siellä maalin takana ja pahasti tuonne eteen haetaan. Ei aukea tuosta vetopaikkaa, mutta hyvin purkaa karjalainen Andrievski keskialueella. Kaksi rajaa eli keskialueen paitsio ja peli katkoajassa 11.32 tätä toista erää. 3 minuuttia 2 sekuntia, se oli HPK:n rykäisy tuossa toisessa erässä. En kuitenkaan usko, että se riittää tässä ottelussa. Tässä ovat toleranssit niin suuret ja porukat niin, tai ainakin HPK on niin väsynyt, että en vielä luota mihinkään. Ei, mutta kyllä selkeästi tuo piristysuusko olisi niin kuin Evergreen ja olisi annettu oikein isolla ruutalla tuosta. Banaania sä tarkoitat. Niin. Jääkiekossahan ei anneta Evergreenia, sillä annetaan banaani. Rafalski, ei ja nyt tällä kertaa sitten Toskala ehtii saksata. Nyt tulee Rafalskille uusi paikka, mies koittaa ranteilla, mutta tällä kertaa ei mene. Kiekko pysyy Ilves-alueella ja pientä paniikkia siellä Ilveksessä on, kun tuo HPK numero 7 on liikenteessä. Sitten HPK on katko keskialueella, puhakauttaa hyvin alas. Saman tien sieltä löytyy omat miehet. Mäkkäri siniviivalla, Kauppila menee paitsi, josta takaa tulee erittäin hyvin Puhakka, joka kelataan siinä nurin, mutta ei tuossa sen kummempaa ole. Näin lähtee sieltä Matti Kaipainen. Kaipainen ei tule vetoa tuolta, mutta ilvesläiset pääsevät hyvin Raunio kiekkoon kiinni. Koittaa pelata tuolta HPK maalin, Kauppila huono purku. Kaipainen saa pidettyä kiekon, pelaa HPK päätyy Raunioon, siellä kääntää maalin eteen. Tamminen ottaa alas ja sitten vaan pitkänä. Erittäin oli hyvin älykkäästi tehty, kun silmiä ei ole takapuolessa ja siinä jos onkin yksi, niin housut on edessä. Ja Tamminen heitti aivan oikein sieltä pitkän ja saa sitten vaihdon ja verestä voimaa tuonne kaukaloon. Se oli taktisesti oikein pelattu. Mikko Tamminen on yksi tämän kauden positiivisimpia HPK-laisia. Mies, jolta ei odotettu oikeastaan mitään, mies on kasvanut luottopuolustajaksi. Mies tuli yöstä ja hänen, tommonen, jos otetaan tuommoinen käyrä, se ei paljon alaspäin viikirjan normaalitasosta, että se keikkuu koko ajan niin kuin 100% sen yläpuolella. Ja kyllä. Se on hyvä merkki nuorelle pelaajalle. TPS-Jokerit ottelu on edelleen 1-1 numeroissa. Toisen erän alussa sieltä on sitten Tepsin Antti Aalto mättänyt tasoituksen ja kyllä pitää sanoa, että tuo Aalto oli kanssa mies, joka oli yksi Tepsin ratkaisijoita. HPK hyvä puolen vaihto, Koivisto, sitten mennään uudestaan tuolta Jalo. Näin mennään ja hyvin haetaan tuomaan, että nyt on Koiviston paikka. Tuo olisi kiva saada videolle ja pikkujoulussa näyttää. Kyllä Vesa Toskalallakin käsi on kunnossa. Koivisto pääsi heittämään aika nätin tuonne yläressuun, mutta siellä oli Vesa Toskala hanska. Se oli upea torjunta kyllä tuolta Mansen mieheltä. Tosi upea. Ei ollut nimittäin Koivisto huono veto. Ei missään nimessä, oli äärettömän. Se oli todella ja rannen veto tarkka tuon torjunta. Antei tuon haskapuolen yläkulmaa ja se oli vähän sitä tyylittelyn makua jo Toskalalla, mutta upea torjunta kerta kaikkiaan. Jos ei noin jäästä, niin on sitten pysynyt, mutta kyllä tuo hanskassa pysyi. Kiekko kuitenkin sitkeästi Ilvespäädyssä. Mikko Haapakoski, rännipurku ja kiekko HPK päätyy pitkään. Vihelletään, ei anneta, sitten tullaan sieltä vähän myöhässä. Näin tulee pahan näköinen paikka, mutta onneksi HPK on siivoatu maalin edustansa. Omalla alueella kontrolli pitää keskialueelle. Helminen joutuu pelaamaan alakautta Henriksson punaviivalta. Luja rännitys sieltä kiertää, ei saa tuota Pietilä purettua. Jouni Lahtinen uudestaan. Alperi ei pääse päätyyn, siellä on Risto Jalo. Sitten Jalo saa työnnettyä ränniin, Virtanen kiekko tulee pahasti Alperille, menkää nyt joku kiinni tuohon mieheen. Onneksi sinne mennään, edelleen kiekko Ilves pyörittää, nyt pyörittää Ilves pahasti HPK kontrollissa. Kontrollissa ei tuo tilanne pysy, sitten Lahtinen kaatuu sinne kyllä omia aikojaan, eikä Nieminenkään käytä edes pilliä suussa nyt käyttää. Ja sitten P-piste aloitus, onko siellä HPK maali siirtynyt vai käsisyöttö? On maali siirtynyt. Kyllä, 13.39 tuo katkon aika ja toista erää mennään ja
Minulle kyllä yllätys 3-1 numerot taululla. Ensimmäisen erän jälkeen olisin ollut valmis myymään pelihousuun, niin sillä HPK-pelissä ei ollut mitään tolppua. Ei, kyllä tämä aika hiljaa tuli tämä meidänkin koppi, mutta jotain siinä täytyy puhua, mutta... Lämpimikseen, mutta rupesi itseltäkin vähän niin kuin loppuun. Vitsit loppuun. Niin. Ei, se oli uskomaton esitys HPK:lta, että loppujen lopuksi, kun ajatellaan, että se ainoa maali, se meni Rafalski hanskasta, niin se kyllä kuvaa sitä, että Ilves nyt niin hirvittävän kovassa veossa tällä kertaa. Vielä toistaiseksi onneksi ole ollut, enkä kaipaakaan Ilvestä kyllä minkäännäköiseen hirmu kovaan vetoon. Hassinen rännitys. Nyt ollaan vähän lirissä tuolla omalla alueella. Raunio pelaa hyvin reunuksella, sitten pitää päästä kyllä Nikko. Vapauttaa kakon, kakko hyvin Hassisen sieltä keskialueelta, jättö reunaan, hyvin viivaa, kakko saa pidettyä tuolla alueella, ai, siinä on pikkasen, jaha, joo, mutta ei, Niko Kapanen ei ole niitä miehiä, jotka ronkkii, kävi totta kai siellä, pitää olla pörhäkkänä paikalla, mutta kyllä Vellu Hoodillakin on hermo kunnossa, ei hänkään lähtenyt siitä Kapasella pyyhkimään tuota päätyä, vaikka miehillä on puoli metriä kai koko eroa. 14.05 pelattu toista erää ja 3-1 ovat numerot. Kapanen, Palo, Hassinen, Koivisto, Alanko, siinä HPK on viisikko. Ilveksen viisikko on tuo. Näin tulee hyvin sieltä Palo. Palo on pudotuspeleissä, on aivan kotona Hassinen. Ei, nostaa no. Ja Toskala torjuu. Palo pelasi Jani Hassiselle sinne upean paikan. Hassinen pyörittää päätään, mutta ei kannata. Uskoa lisää, menee. Palo on kyllä. No, näyttää, että viihtyy juuri näissä pudotuspeleissä. Se on tuo kokemus ja sitten Palolla on sen verran huumoria ottaa tiukkaankin paikkaan, että vääntöä riittää. Jälleen sinne päätyy vääntämään Palo tuosta kiekosta. Pelaa tuolla reunuksella ahtaassa tilassa siniviivan tuntumassa erittäin hyvin sieltä. Hassinen Palo maalin edessä. Siinä Palo herkku. Se oli pikkusen hieno maali. Loppuun nimittäin adjektiivit kesken ton maalin suhteen. HPK on tehnyt tässä ottelussa 5 maalia ja johtaa 4-1. Näin on. Kuten justiin päästiin siinä varttin kehuun, niin Palo on pelimies. Ei annettu toista syöttäjää kyllä. Ei. No niin. Mutta oli todella upea maali ja HPK rillistys jatkuu. Nyt tuli sukellus. No, nyt tullaan neljällä kahta vastaan Ilves. Sieltä saadaan takamiehet kiinni. Nyt on paha. Nyt on paha, mutta onneksi siellä on sitten HPK maali pois paikaltaan eikä kiekko siellä päinkään. Ja sillä siisti. Pelikatko P-pistealoitus näyttää Kari Nieminen. Siinä Helminen käy kysymässä, että kuka potkas maali. Ei, ja Nieminen näyttää, että ei ole keskusteluyhteyttä. Joo. Tulee aina mieleen tästä näytöstä, kun Jari Haapamäki kävi näyttämässä Seppo Mäkelälle tuolla jäähyaition edessä tämän kuuluisan tämän. Silloin lähti Haapis. ja kypä. Mäkelä lämpeni kyllä siinä silloin aika tehokkaasti. Muutenkin Haapis oli tuon Mäkelälle. Joo, ei, heillä oli semmoinen... Ottopoika, niin kuin sanotaan. Kyllä, että hyvin mielellään Mäkelä, kun katsoi, että kun HPK on ysi on kaukalossa, niin annetaan nyt varmuuden vuoksi. Kyllä se teki, niin. Näin on. Näin muuten Jari Haapamäkeä tuossa päivänä muutamana. Kyllä, keskustelin myös. Kaverilla oli hyvä kausi omasta mielestään. Näin on. Ja miksei olisi? Millä lailla huono pelimies? Laiska harjoittelija kuin faan, mutta ihan pelimies lahjoiltaankin. Vähän enemmän tekisi töitä ja oikeastaan siinä vaiheessa kun teki töitä, niin oli huono tuuri Haapamäelle, että loukkaantui oikeastaan parhaat. Meni kohti parasta kautta ja loukkaantui siinä ja sitten vähän vissiin... Se käsi oli kyllä sökönä sen. Voisi sanoa sen koko puoli kautta. Joo, näin on. 14.48 toista erää pelattu. 4-1 ovat numerot HPK:lle. Ja P-pisteestä jatketaan. Kyllä siellä Raimo Helminen, Sakke Alperin poika, pitää siellä Sami Alperin puhetta. Ja sinne on nostettu nyt Jouni Lahtinen tuohon ketjuun. Hannu Attila on saanut siirtyä tuosta ketjusta. Ja Attilan ympärillä on ilmeisesti kasattu joku... Joo, kyllä. Joku
tai Mattila aloitti laidassa kyllä tässä niin, ketjussa, mutta, että niin on, mutta saa nähdä, onko mennyt sitten... Se on kasattu varmaan Mattilan ympärille yksi ryhmä. Joo, saattaa hyvin olla, että Mattila on mennyt tähän Arva ja Hautamaa ketjuun. Koska hän pelaa molemmat. Rafalski, avaus tulee tuohon Hopenkoon siniviivan alle. Puhakka, kiekko keskialueelle, sieltä hyvä laidanvaihto Rafalski. Nyt pyyhkii puolittain lumet kiekosta, mutta pyyhkii onneksi punaviivalla kiekko. Ilves päätyy Mäkiehoja. Nyt alkaa sitten soida laidat. Siinä Henriksson sai tuon tällin Mäkkäriltä ja se ei ole sitten niitä pehmeämpiä pusuja. Sitten Mäkkäri hyvin reunuksella tekemässä töitä. Myöskin Puhakka sinne. Haapakoski antaa kyytiä Puhakalle tuolla päädyssä. Henriksson ottaa kiekon, avaa tuonne keskialueelle. Sieltä tulee, tuosta ei tule pitkään osu. Näyttävät linjatuomarit. Pietilä ottaa kuitenkin varman päälle ja... Nyt on HPK:lla tuollaista selvää kontraamista jo tuossa pelissäkin. No. Erittäin hyvin Puhakalle Veli-Pekka Hood, mutta vielä Puhakan sitten. Mäkiaho tulee takaa Haapakosken kanssa. Hienosti Mäkkäri hakee sinne maalin eteen materiaalia, mutta sitä ei sinne koskaan kiekkoa saada. Aalperi ei pääse tuosta. Kauppila tulee upeasti takaa ja kiekko rännistä tuonne. Ilves päättyy ja sieltä vaihto Mäkiaho. Haapakoski pistää Mäkkärin reunukselle. Jälleen Ilves lähtee omalta alueelta. Sieltä nopeasti haetaan. HPK päättyy painetta, puolustus kuitenkin katkoo hyvin tuolla omassa päädyssä. Kapanen, ai nyt tulee harjoiselta pahasti ja takaa nousee Raunio, mutta ei pääse tuolta ruuhkasta vielä tuuppaamaan. Tilanne kuitenkin jatkuu, Lahtinen ja jaha, sitten soi pilli ja Nieminen näyttää. Siellä ilmeisesti Ilves pelaaja siis tällä kertaa HPK maali, koska aloitus näytetään tuonne puolueettomalle alueelle. Katkon aika 16-11 tässä toisessa edessä ja ottelun numerot ovat 4-1. Ei olisi uskonut ensimmäisessä erässä. Ei, HPK on taas vaan nyt säilyttää tämä 4-1 tuon kolmanteen. Kyllä, koska, erätaukoon saakka. Joo, koska tuntuu siltä, että ei HPK vaan missään parhaassa kestävyydessä ei ainakaan, koska miehet vaihtaa jatkuvasti lennosta hakemat tuota happea. En kyllä ihmettele yhtään. Ei voi ihmetellä. Viiden vääntöpelin jälkeen ei Espoon kanssakaan HPK päässyt helpolla. Ei, se on vielä ollut. Vähemmän se pääsi helpolla sitten Turun palloseuran kanssa. Palo jälleen taistelee palo esimerkillisesti kiekon keskialueella. Sieltä vaan sitten ranteilla Alanko pistää kiekon Toskalla maalin taakse. Chris Felix purku. Tuo tulee, mutta ei, tulee Mika Pietilälle. Pietilä avaa Koivistolle tuohon oman siniviivan alle. Hassinen hakee tuolta alhaalta ja siinä Ilves pelaa. Ja sitten en tiedä pyrkiinkö kaveri Kansallisteatteriin, hän on Jari Suorsa. Hyvin tulee palolle, eikä palo erehdy sulkemaan. Tällä kertaa ei mene paloharautukset läpi. Nyt on paha. Arva ja siitä pikku karkumatkalle, mutta ei mahda mitään. HPK puolustus pyyhkii ja Alanko kaiken lisäksi puhtain otteen. Sitten Arvajalla vähän palaa päreet. Ties nostelee siellä mailalla palo. Hyvät harhautukset. Hyvin saa palon. Saako vielä kiekon? Ei saa näin. Siitä laukaisupaikkaa, mutta saa paineen. Ja näin Ilves purkaa. Kiekko tulee jälleen Pietilälle. Pietilä ottaa rauhallisesti. Eri Kakko tulee alhaalta hakemaan. Hautamaa menee sieltä karvaamaan alhaalta. HPK avaa reunukselta keskialueelle. Jalo ei pääse tuosta. Nopea kääntö sieltä Arvajalle, mutta Arvajallakin loppuu luonto, kun sieltä tulee liikaa valkopaitaista vastaan. Pasi Saarinen Ilves puolusti aika hyvät kiemurat sieltä. Saarinen järjestää, mutta ja nyt tulee sieltä sitten koukuista tai kampituksista. Koukut näyttää siellä Nieminen. Kyllä se HPK miehelle tulee. Onko se Risto Jalo? On. Kanon kulma. Turvallinen ostopaikka. Jaha, 2 minuuttia se tulee, mutta kyllä... Koukkaaminen. Jalo sinä nyt kysyy vähän, että... Jalolla on Niemisen kanssa jonkunnäköinen tuumaustunti. Tunti siinä, ei oikein selvyyttä. Ja sitten menee tuomaria. Vai onko sinne tuon Nieminen pyytänyt sitten, koska sinne menee myöskin pyydetään. Hannu Henriksson. Kyllä Jalo menee ilman muuta tuonne pyttyyn, mutta siinä Niemisellä oli sen verran asiaa kapteeneille, että siinä pidettiin pientä palaveria. 17.33 pelattu toista erää ja P-piste aloitus HPK:lla omasta päädystä. Nyt pitäisi kestää kyllä tämä tilanne. Ainakin aloitus voitetaan. Nikko lähtee tuolta maalin takaa ja veikkaan, että kyllä sieltä purkukin lähtee. Se tulee aika hyvin Juha Virtaselle tuolta. Sitten Virtanen tuolta siniviivasta. Pari triplaukset ja kiekko Ilves päätyy Toskalalle. Pesöys hakee Ilves maalin takaa ja Ilves avaa saman tien Hautamaalle, laittaa Hautamaa lähtee. Rafalski lyö sieltä ovet kiinni ja Hautamaan tie päättyy tällä kertaa siihen.
Mesös kuitenkin uudelleen käynnistämässä. Kyllä siellä Ilves ilman muuta se tietää, että nyt on painettava, jos aiotaan yleensä paljon painaa näissä talkoissa. HPK kuitenkin pörhäkkäästi kiinni miehen arvaaja, kulmamiehen arvaaja on tekninen semmoinen käkkärä kaveri. Nyt tulee Mesös sille vetopaikka ja löysä pois ja sitten pääseekö Mesös pienestä kulmasta? Ei pääse ja tuosta ei enää antaa rangaistusta. Se oli upeasti pelattu pelaajana Jari Kauppila. Kiekko keskialueella erittäin hyvin, eri kakko ei näe tuota Kauppila karvaa Hauttamaan kanssa. Mesös menee hieman sinne Mattilan kanssa samoille raiteille, sitten Mattila. Ja näin saa HPK hetkeksi poikki sieltä, ei tule Hauttamaan Lapaan tuolta. Ja minuutti jäljellä. Näin on, arva ja maalin takana ottaa hyvät kilkut tuolta maaliraudan kautta. Ja näin HPK sitten hakee paniikkia pois. Mesös, kiekko vaan HPK päätyy Narva ja siellä on myöskin Mattila. Mattila mailaan kattoo siinä HPK pelaaja, mutta ei noista ole vihelletty näissä peleissä. Ja jälleen tulee HPK purku, pääseekö Kauppila? Ei pääse. Ei jaksa. Ei jaksa, se on aivan oikein, mutta Kauppilalla ajatus on kuitenkin niin paljon kirkas, että mies saa puhua kiekon Ilves. Lapanen palo tuossa pelaa. Kyllä, näin toisen erän viimeinen minuuttia siitä. 29 sekuntia Risto Jalo istuu tuolla penalttiboksissa. Näin kiekko pyörii Kapasen jaloissa tuolla keskialueella. Haapakoski rännittää. Pietilä pysäyttää tuonne HPK maalin taakse. Ja näin sitten Ilves hakee painetta ylivoimalla vielä tässä erän viime hetkellä. Hyvin sieltä tulee palolle, kiekko palo löytää sieltä vielä Koiviston, Koiviston harhautukset, mutta menee sen verran pitkäksi, että Mesös pääsee vähän kädet korkealla. Kyllä siellä pikkasen Mesösin kädet nousevat. Nyt pääsee Jalo kehiin ja näin tuo Helminen tuota hyökkäystä ja hyvin tulla Haapakoski pienestä kulmasta vetoja. Hyvä, hyvä, loistava Mika Pietilä torjunta. HPK tasaviisikoilla. 39 sekuntia pelattu toisen erän viimeistä minuuttia, eli 21 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja 4-1 ovat HPK-numerot ja myönnän ihan reilusti, että ainakin minulle yllätys tuon ensimmäisen erän jälkeen. Kyllä se on koko tälle hallin yleisölle yllätys ja varmaan kaikille toimittajille, jotka tää ovat katsomassa. Uskomaton juttu. Sehän oli räjähdysmäinen toi. 3 minuuttia ja 2 sekuntia nimenomaan. Sen verran siinä oli sitten ero. Kauppila aloittamassa, vastassa siellä on Jari Suorsa. Nyt rupes voitotkin jo irtoon noissa aloituksissa, se on kyllä se merkki, että itseluottamus on palannut, näin on. Kakon purku, ei anneta pitkään, koska siinä blokattiin kiekoton Mäkiaho. Näin sieltä sitten Ilves avaa omalta alueelta, mutta HPK tukkii erittäin hyvin jo sieltä Ilves siniviivan Risto Jalo. Mäkkäri hakee maalille, mutta hortottaa toisen kerran siinä. Ja jäi osa pelaajista tämän kauden jälkeen vaihtuu, niin vaihtuu monessa muussakin joukkueessa. Se on jääkiekon arkipäivää ja osa jää ensi kaudeksikin kantamaan HPK paitaa. Ja toivotaan, että ensi kauden HPK on yhtä positiivinen yllätys kuin tämän kauden HPK on ollut. Yksi erä on tätä kautta vielä pelattavana hämeenalaiskatsojille, joille kuuluu ilman muuta hirvittävän suuri kiitos siitä, että HPK on näin korkealla ja näin hyvän kauden pelannut, sillä ilman fanaattista, hyvin mukana elävää kannustusjoukkoa mikään joukkue ei pärjää. Mutta tuntuu olevan mukana keltaisia Ilves-lippujakin ja se kertoo sitä, että Tampereella ollaan jälleen tulossa vahvasti kansallisen jääkiekkoilun kärkeä ja ei Ilves ole tällä kaudella ollut oikeastaan heikko joukkue. Joku ihmeellinen juttu tässä tapahtui tuossa toisessa erässä. HPK mätti 4 maalia ja johtaa tätä ottelua 4-1. Ja se kuitenkin oli mielestäni myös noita valmentajia saadaan siitä kiittää sikäli, että siinä vielä kerran koitettiin tuo pakka, väsynyt pakka vaihtaa sekaisin. Ja tahtopuolella se ratkaisu tuli tuossa toisessa erässä. Tai ei nyt puhuta ratkaisusta vielä mitään. 20 minuuttia on jääkiekossa. Se on puolet norsun elämästä. Noin kauniisti sitaateissa sanoen nimittäin. Se on todella pitkä aika ja siinä ajassa kerkiä tapahtua mitä tahansa. HPK teki 3 maalia toisessa erässä 3 minuutissa ja 2 sekunnissa, joten ei nyt ei vielä puhuta mitään. Puhutaan sitten, kun on puheitten aika. Mutta kunhan kiiteltiin. Eli kiitoksia kaikille niille, jotka ovat jaksaneet esimerkiksi Jannen välityksellä seurata näitä selostuksia, joille selostus on ollut miellyttävää kuunneltavaa. Se takaa meikäläiselle palkanmaksun kerran kuukaudessa. Eli näin sanottu. Ja sitten ei kun 3. erään Nieminen pistää kiekon peliin ja Kannisto Jalo Virtanen kakko Nikko.
Helminen voittaa tuon aloituksen. Haapakoski kiekon kanssa poikittaa Henrikssonille, mutta ei onnistu Henrikssonin ohjaus tuosta keskialueella. Hyvin siinä taistellaan. Sitten Ilves nopeasti sieltä tulee Lahtinen. Veto tulee HPK maalin takaa. Haapakoski pienestä kulmasta ja hieman tulee tuolta vähän yllättäen tuo veto. Tuosta ei tule pitkään, sillä se tulee tuolta Haapakosken vedosta ja Toskala menee tuonne maalinsa taakse. Ai ai, siinä kun olisi saanut kannista tuon kiekon, niin olisi ollut tyhjä maali pussittaa tuonne. Lisäosumia, mutta ei natsannut tällä kertaa. Hyvin Pietilä lukee Enkäs peliä tuon Lahtisen. Pakko lähti ilmeisesti. Mä tiedän, oliko nakkikioskilla joku erikoistarjous. Jälleen pistää nyt kakko itsensä upeasti peliin. Tuo vaatii kivunsietokykyä. Siinä Eerikka kyllä irvestää Eerik Kakko. Siinä Ilves koittaa nyt vielä viimeisillä. Totta kai, se tietää, että ellei kohta tapahdu jotain, niin täällä Hämeenlinnassa alkaa HPK-mitalijuhlat, joihin Ilvestä ei ole kutsuttu. Nimittäin ensin jaetaan nuo Karjala-pelaajapalkinnot ja Iltapäivälehden tähdet, ja sen jälkeen sitten bronssimitalistit jäävät tuonne kentälle kiekko HPK-pelialueen kulmaan. Arvaaja pyörittää edelleen kovasti. Niin noitten normaalipalkintojen jakojen jälkeen hävinnyt joukkue pääsee sitten pois tuolta kaukalosta, ja siellä pahaa haetaan pienestä kulmasta Pasi Saarinen, ja sitten ottaa Pietilä. Jaha, pitää liian kauan ja Nieminen pistää pelin poikki, eli katkoajassa 1.17. Niin, loppuseremoniat tänään etenevät siten, että ensin jaetaan nuo Karjala-palkinnot, sitten jaetaan Iltapäivälehden tähdet ja tehopelaaja tähdet ja merkit, ja sitten kätellään, ja sen jälkeen vain mitalistit jäävät juhlimaan tuonne jäälle, ja hävinnyt joukkue pääsee sitten purkamaan kiukkuaan tuonne pukusuojan puolelle. Pistealoitus tuolta Pietilä mailakäden oikean käden puolelta, ja sieltä sitten vähän jarrutellaan. Hienosti tulee takaa puhakka, harhautukset ei onnistu. Chris Felix vastassa, Mäkiaho, veto lähtee ja Toskala torjuu upeasti. Toskala ei noista maaleista voi edes Vesa Toskalaa syyttää. Kyllä nuo Ravaskin kudit ovat olleet sellaisia. Sitten tuo palon 4-1 osuma, sillä kyllä vietiin henkisesti kanttia ihan keneltä tahansa. Siinä palo näytti, että minkälaiset hermon pelimiehellä on, että annetaan maalivahdin lähteä kyykkimään ja sitten vasta. Kauppila-aloituksessa Ilves päädyssä punnertaa hyvin tuonne kulmaan aloituksesta karkuun Tomi Hirvoselta, Ilveksen nuorelta keskushyökkääjältä. Sitten lähtee Suorsa, Mäkiaho kaataa ja näin Mäkkärille kaksi. Molemmat lähtee. Ja Suorsa ja Mäkiaho. Näin siellä sitten Mäkkäri lähtee Suosilla. Lähteekö sieltä sitten? Sieltä Suorsa pitäisi lähteä. No, niin, Suorsa poikittainen niin maille ja Mäkiaho ilmeisesti kamppia. Nyt ei kannattaisi Mäkkärin kerätä paineita, ei itselle eikä Niemiselle. Kanan kulma, turvallinen ostopaikka. Suorsa, 2 minuuttia. Oliko se poikittainen ja sitten Mäkiaho. Suorsa, paremmin pieni käytös rangaistus. Oho! Tasarajalla pelataan 2 minuuttia ja pukarit pääsevät sen jälkeen ensimmäisellä katkolla pihalle. Näin menevät nämä tasapäärangaistukset nykyään. Keskiviivalta aloitus ja Lo voittaa Helmiseltä tuon, onko sitten enteellistä vai ei. Nikko ottaa kiekon sitten sen jälkeen Risto Jalo. Lähtee omalta alueelta, Helminen vastassa. Ei nyt niin kuin näyttäisi siltä, että Raipe Helminenkin, joka yleensä taistelee aika hyvin, ottaa aika hyvin seurailun vuoksi tuossa Jalon perässä tuon tilanteen. Haapakoski purkaa kiekko keskialueelle ja annetaanko pitkä? Kyllä annetaan, ja näin aloitus Ilves päättyy. Siinä Helminen otti vähän löysää Jalon kanssa tuossa keskialueella. Raipe on 4053 katsojaa. No, se on ihan hyvä. HPK on yksi niitä kauden positiivisia yllättäjiä myöskin yleisömäärissä, sillä se on kasvattanut oikein reilusti 20 000 katsojamääriä, ja siihen tulevat sitten pudotuspelit päälle. Kakko ei lähde laukomaan, siirtää. Sieltä lähtee Nikon veto ja ai siellä Toskala pudottaa, mutta ei pudota maaliin. Sitten nopea ja Nikon upea katko Ilveksen siniviivalla. Saman tien nosto tuonne Ilves päättyy ja Hannu Henriksson hakee sieltä Toskalan maalin takaa. Hyvä oli Henrikssonin avaus Helmiselle, sitten Helminen jättää tuonne selän taakse. Alberin jalkakikalla kiekko mukaan ja poikittaissyöttö HPK maalin edessä, mutta siellä ei ole ketään. Alanko Haapakoski, purku tulee keskialueelle, Virtanen, sitten tulee Mikko Haapakoski. Oulussa kiekko-oppinsa käynyt Tepsissä, lisäopetusta saanut ja Bernissä sitä hyödyntänyt kiekkoilija, joka täksi kaudeksi siirtyi Ilveksen riviin. Näin sieltä Haapakoski hakee hyvää laukaisupaikkaa Helmiselle.
Haapakoski pienestä kulmasta sieltä haetaan ja sitten tulee Jalo katko. Maltilla Risto Jalo katkoo. Saman tien kiekko keskialueelle. Palo ja pääsee sieltä sitten. Tuossa nyt ei kyllä Pasi Saarinen saanut paloa nurin, vaan palolta petti luistin alta. Koivisto. Ja näin jälleen HPK-hyökkäys edelleen tasavajalla 4-4 vastaan. Palo ei lähde tuonne Ilves-alueelle. Antaa vaihtaa. Tulee sieltä sitten uudelleen. Sieltä Koivisto reunuksen kautta Niko Kapanen. Ja palo tulee erittäin hienolla, mutta nyt kyllä siinä ottaa arva ja koukut. Ja sen palkitsee Nieminen 2-minuuttisella. Siinä olisi palo karannut kyllä ilman muuta nokikkain Toskalan kanssa, mutta Mika Arvaja ottaa 2 minuuttia 43-25. Ja koukkaaminen on tuo, sitä ei tarvitse edes kauheasti odottaa Niemisen näyttöä. Koukkaamisesta tulee. Kanan kulma, turvallinen ostopaikka. Näin on. Andreekin on tullut siihen. Joo. Nyt on sitten Kauppila Andrievski. Joo, mutta siellä on erikoiskentälle 4 vaan. Mutta kuitenkin. 12 sekuntia ollaan aina vielä sillä, että lopun aika pitkään. Joo, Ilves on 3 HPK 4 Kauppi. Nyt tässä voittaa. Kake voittaa aloituksen hyvin. Koivista siirtää siniviivaan, mutta ei tule sieltä vielä potkuhousien tuuletuspaikkaa. Ai ai, kun Mattila saa mailan väliin. Kiekko tulee keskialueen puolelle. Koivisto uudelleen, Kauppila, Rafalski tulee upeasti tuolta takaa ja näin HPK on täysilukuinen siellä Ilveksen siniviivalla melkoista kolinaa siellä Ilveksen vaihtoaition edessä Andrievskin reunuksella. Sieltä sitten viivaa, mutta tulee Rafalskin lavan yli tuonne keskialueen puoleen HPK on siniviivalle. Kuitenkin 1,5 minuuttia arvaa rangaistusta sieltä nopea käynnistys. Hienosti Andrievski ottaa ja linjamies oli kyllä niin pihalla, että ei uskaltanut viettää paitsi on tuo Andrievskin pyörähdys. Se oli kyllä aika erikoinen ja tosi upean näköinen tuossa. Siinä jäi nimittäin linjamies maskiin tuonne Andrievskin taakse ja ei siinä ollut muuta keino oikeastaan kuin levittää kädet, kun ei tiennyt, että kuinka on Hassin lähtee omasta päädystä. 10 sekuntia on Arvajan rangaistusta, sitten Hassinen uusi vauhti. Maalin takaa Haku Jalo tulee tuonne kehiin tuohon ylivoimaan normaaliin rooliinsa pyörittämään tuota peliä. Hyvä pisto Hassiselle vasempaan laitaan. Hassinen vetää sieltä Haapakoskea mukaansa, pelaa päädystä erittäin hienosti tällä kertaa Juha Virtanen. Hassinen kulmamiehenä ahtaaksi menee Ilveksellä, sitten Jalolle jää kiekko hyvin tuonne reunukselle. Ai, siinä haettiin upea paikka Erik Kakolle, mutta siinä sai sitten Juha Hautamaan mailansa väliin. 1,5 minuuttia vielä Arvajan rangaistusta ja Nikko omalta alueelta kiekon kanssa lähtee kyllä puudutetuksi mieksi tosi upeasti siinä ja sitten siinä estetään, että Virtanen ei pääse kiekkoon ja näin tulee Ilveksen pitkä purku, tulee aina tuonne Pietilälle HPK maalin tuntumaan ja Kakko rauhallisesti. Kyllä tuossa on ihan erilainen pelaamisen mallikin kuin ensimmäisessä erässä HPK:lla. Ei polta kiekko ei lapaa. Ei pelaa niin kuin pitää kiekkoa halussa. Näin on Jalo. Nikko tulee tuolta takaa. Tuo liukukuvio ei ole oikein kunnolla purut. Se on upean näköinen ollut tuossa harjoituksessa kattoa, mutta se ei ole toistaiseksi vielä tositoimissa purut. Toistaiseksi sillä aikaa on 5.24. Hyvin Hassinen sieltä, mutta ei sovi Juha Virtasella askel tuohon. Sitten Virtanen etupesille. Ei lähde tällä kertaa. Kohti menee takatolpaan ohi tuolta. Aalperi Ilves päädystä poikittais syöttö tulee kuitenkin Arvajan luistimista sitten tuonne Ilves-alueelle takaisin. Sitten Arvaja täyteen vauhtiin. Valelaukaus taakse veto, mutta Nikko ei lähde tuohon mukaan ja palo pelaa sitten Arvajalle paineet ja kiekon irti sieltä. Mattila ottaa hyvin tuon HPK syötön tuossa keskialueella. Kiekko Pietilä maalin taakse ja näin sieltä sitten rauhallisesti palolle. Hyvä poikittain, kannisto tulee upeasti täydellä vauhdilla tuolta nostaa yli viivan, mutta Mattila saa pitkät jalkansa hyvin tuohon tilanteeseen. Sitten tulee kannistolle paikka veto ja ei mene sieltä aivan viime hetkellä. Toskalan torjunnasta pudonneen kiekon Toskala saa itse lyötyä erittäin hienosti. Palo katkoo jälleen tuossa Ilves siniviivassa. Kiekko Ilves päätyy ja Toskalalla tulee pikkuhiljaa purkupaniikkeja tuolla omassa päädyssä. Näin sieltä sitten HPK-puolustuskannista. Koivisto kaikessa rauhassa. Nopea avaus keskialueelle palolle sieltä. Ja Ilves-pelaajat tyrmäävät siinä toisensa siniviivalla sitten sieltä hienosti. Tuli hyvän miehen lisääkin siihen. Kyllä siinä nyt on. Kyllä se nyt rupeaa olemaan niin kuin aika lähellä tuo. Ronsinen ei siinä. Ei siinä ole viime jo Ilvestästä nousee. 46-33. Mä muistan aina sen ottelun tuolla syksyllä Tampereella.
Rapaskille tulee tässä ottelussa aika rumasti näitä tehopisteitä, kaksi maalia ja syöttöjä. Jälleen siellä HPK Hurlum hei painaa peliä tuonne Ilves päätyy. Hannu Henriksson nostamassa tällä kertaa hyökkäystä ja Mäkiaho antaa siellä sitten pikku pusu ja näin tulee sieltä Kaipainen oikeasta laidasta, mutta sinne survotaan Kaipainen kaukalon reunaa. Hyvin tulee keskialueelta Puhakka, Mäkiaho mukana sinne Mäkkärille siirto ja sieltä Mäkkärin veto lähtee, Toskala torjuu eteensä, mutta onneksi siinä aika älykkäästi siinä Kakko hillitsee nousuhalunsa, ei lähde sukeltamaan. Sitten tulee Helminen kiekon kanssa, Ilveksen porrastus, sieltä lähtee Pakin tontilta veto ja jälleen siinä uhrautuvasti HPK puolustus ottaa kipeää, kyllä. Mäkiaho, Puhakka, mukana myöskin Kakko ja Kakolle paikka, mutta Toskala huipputorjunta. Hienosti Mäkiaho, Puhakka, Kakko, ehti siellä viimeistelemässä, mutta kyllä Toskalakin on kovan luokan kassari. Ne otetaan, mitkä on mahdollista, mutta ei Toskalakaan mikään mustanaami ole. Kyllä se on tänään nähty. Kyllä sinne on paukuteltu sellaisella voimalla kiekkoja, että alta pois. Niin kuin tuossa sauhusin, että 6-1 numerot, mutta 5-1 täällä peli vastaa. HPK on tehnyt 6 maalia ja se sekoittaa tuota tilannetta. Joo, kyllä. Se sekoittaa. Kyllä, sekoittaa pientä päätä. Juha Virtanen rystypuolelta Toskala haaroista ja sitten siellä on Jaloka hakemassa reboundia. Toskala ottaa katkon. 7.42 pelattu kolmatta erää, 5-1. 2-1 Mikko Eloranta on siellä tehnyt Tepsille johto-osuman. Jokerit meni siis Turussa 0-1 johtoon 9 minuutin 10 sekunnin kohdalla. Sitten tuli toisen erän alussa Antti Aalto tasoitti 1-1 ja kolmannen erän alussa vain 44 sekuntia ehdittiin pelata, kun sieltä sitten pamahti tuo 2-1 ja maalin tekijänä Mikko Eloranta, mies joka teki 3 maalia viime tiistaina HPK:ta vastaan. Ja mikä olisi sen upeampaa, kun voisi sanoa, että Suomen mestareille pudottiin tuossa välierissä, mutta ei tässä vielä TPS ole mikään Suomen mestari eikä HPK:kaan ole mitään voittanut. Täällä on peli kesken. Sieltä tulee pienestä kulmasta veto ja erittäin paha veto. Näin sieltä Ilves hakee. Ilves ei ole kyllä antautunut yhtään. Se pitää sanoa joukkueelle kunniaksi, eikä otteisiin ole tullut mitään semmoista räpimistä eikä muuta. Erittäin hyvä hyökkäys Jalo kärjessä, sieltä nostaa tuolta alan Mesössin ohi, tuonne Ilves päätyy Jalo. Sitten Mesös nostaa Jalon sinne, kun tapetit seinille ilman Listeria Arva ja sieltä vaan hautamaan Mattilalle nopeasti toiselle puolelle. Takaa tulee hautamaan, koittaa siinä kiertää Alankoa, sitten Alanko antaa kyllä sellaisen tärsky hautamalle ja saa sieltä hautamalta kiitokseksi poikittaista keppiä aika ramasti. Mattila pienestä kulmasta veto Pintilän torjuu ja siellä on Arvajakin maalilla ja melkoinen hässäkkä. Mattilas pääsee kiekon kanssa tuonne laitaan. Pitää HPK päädyssä Arva ja myöskin siellä päädyssä kulmassa. Nyt on joka miehellä oltava oma ukko. Johannes Virolainen sanoi, että joka miehellä on oltava oma kyllikki. Juha Virtanen purkaa hyvin keskialueelle. Hassinen lyö ränniin ja näin sieltä Hassiselle pelataan paikkaa, mutta siihen pääsee Mesös väliin ja katkoon tuon. Siinä koitetaan nyt herkutellakin jo noilla lopputilanteilla. Kiekko Mesös sillä Ilves päädyssä. Hassinen tekee sieltä hyvin töitä. Mesös sitten sieltä blokataan Hassinen, mutta ei pääse Mesöskään sieltä syöttämään. Sitten tulee Alperi, Sami Alperi ja Hassinen ottaa Alperilta kiekon pois ja HPK pelaa kiekon tuosta siniviivasta yli Palo, Helminen, siinä vanhat kaverit maailmanmestaruusjoukkueesta ja sieltä tulee Ilveksen purku ja pitkänä tuonne kohti HPK päätä. Siellä on Rafalski, siellä on myöskin sitten Pietilä ja siellä on linjatuomari ja pitkä kiekko ja aloitus Ilves päätyy. Tämä viimeinen erä lähenee puolta väliä. 9.32 on pelattu tätä kolmatta erää. HPK johtaa 5-1 ja vieläkään en uskalla sanoa yhtään mitään, vaikka mieli tekisi. Pelataan tämä nyt, ettei tarvi sitten itkeä ja parkua. Joo, kyllä ikävää on, jos tässä muuttuu loppupää iskuksi, että kyllä se on nyt viisaampi, kun mennään vaan vaihto kerrallaan. Suu säkkiä myöten vaihto kerrallaan. Puoli erää on pelaamatta vielä ja siinä ajassa ehtii kyllä tapahtua paljon ja varsinkin kun näkee tuon Ilveksen otteen, ei se ole alistunut joukkueen vieläkään. Keskialueelta syöttö, pitkä kiekko tulossa, mutta sitä ei vihelletä. Näin sitten linjatuomari vossaa tuossa vaiheessa ja Ilves tekee painetta tuonne HPK päätyyn. Nurkkaa painetaan kiekkoa, HPK päätyy Helminen kaivamassa, sieltä takaa tulee Rafalski. Sitten Alperi otetaan hienosti tuolta tilanteesta ja erittäin hyvä Rafalskin syöttö suoraan sinne Kauppilalle.
Kauppila piilolaukaus etupesille, hyvin torjuu Toskala, vaikka sylkeekin eteensä. Helminen tulee hakee kiekon. Saman tien käynnistetään, mutta upea on tuo Jani Nikon työskentely tuossa. Ei uskoisi, että on puolijalkainen mies. Mäkkäri, ja nyt tulee kyllä ilman muuta Mäkiäholle siinä ryntäämisestä rangaistus. Mäkkäri päätti antaa Haapakoskelle muikkari, ja sieltä tulee kyllä 2-minuuttinen aiheestakin. Kanon kulma, turvallinen ostopaikka. Mäkiaho veti kyllä todella huolella ja kyllä tuo täytti kaikki ryntäyksen tuntomerkit, tuo täräys. Haapakoski onneksi kokeneena pelaajana sitten väisti. Ja näin pääsee sitten Ilves ylivoimalle ajassa 50-16. Ei tästä montaa kakkosta tarvi ottaa, ei, kun Ilves onnistuu siinä ja ollaan äkkiä jälleen niin, että kuumottaa kalsareissa. Kiekko Ilves päätyy ja Toskalan maalin taakse. Ollaan jätetty tämän erän puolin väliin. Ja... kyllä. Ja sitten Ilves keskialueelta rauhassa. Kakko ei saa aivan poikki tuota, mutta sieltä tulee Pietilän torjunta. Sitä Suorsa ottaa alas. Suorsan valen laukaus ja se menee kyllä aika hyväksi harhautukseksi tuo Suorsa homma siinä. Mika Pietilä HPK maalilla on ainoa, joka on siinä ihan tolpuissaan. Hort siirtää hyvin sieltä. Raunio ja näin sinne HPK maalin taakse kiekko. Nikko ottaa 2 minuuttia kyllä kiinni pitämisestä. Ja nyt joudutaan sitten oikein alivoimalle. Kanon kulma, turvallinen ostopaikka. 2 minuuttia kiinni pitäminen, Jani Nikko. Se oli paha paikka tuo. Joo, tuo oli mun mielestäni kyllä sikäli ajattelematon, että miehellä oli instrumentti kädestä hukassa ja Tuura siinä nyt oli lähteä kyllä ottaa tuota laidasta sitomista. Oli varaasti pyrkinyt peittää ja katkoon sitä, mutta täältä on helppo se sanoa. Joo, kyllä, mutta nyt siinä on sen verran paha paikka, että 1-21 HPK on 2 miestä kentältä alivoimassa ja Ravalski lyö rauhassa kiekon. Siellä on Ravalski, Kauppila. Koivisto siellä on kolmantena HPK-lausunnolla. Näin lähtee Mattila, jättää Helmiselle. Helminen lähtee keskialueelta. Sieltä nopeasti Mattilalle tuonne HPK-reunukseen. Mattila vie päätyyn. Sitten pannaan Mattila tuonne reunuksille. Nyt pitäisi päästä purkamaan, ei päästä. Helminen lyö siniviivaa Haapakoskelle. Sitten Haapakoski ei lähde ampumaan Mattila. Nyt haetaan ihan varmaa paikkaa. Arvaja on siellä sitten kulmamiehenä. Arvaja tuolta varmasti maalille nousee. Nyt sinne menee Maskinheiksi, Saarinen, Mattila, Arvaja. Siellä näin pyörii sieltä Haapakoski hakee ja Pietilältä hyvä torjunta. Ja kiekko liikkuu keskialueen puolelle. 35 sekuntia on. Näin on. Koivisto siellä vastassa, rännitys. Ei saa Pietilä sitä. Saa onneksi katsomaan puolelle. Ei siinä mitään, saadaan P-piste aloitus ja päästään sieltä ryhmistä aloittamaan. Siinä oli maailmanmestarin tatsia. Parhaat lätyt kotipizzasta, Lukiokatu ja Hätilän katu sekä Sibeliuksen katu 5. 32 sekuntia vielä HPK kahdella vajaa tuolla kentällä. Toisaalta kyllä nyt tulisi mieleen se, että niin minkä ihmeen takia Ilves ei nyt ota Toskalaa pois ja paina tuonne niin uudetta pelaajaa. Mutta enpä rupea neuvoa Jursinov junioria, joka taitaa olla parempi valmentaja kuin me täällä Sulinin kanssa. Ainakin tällä hetkellä, koska on Ilves valmennuksen alla. Mesisake on vasta päädystä näin keskeltä sitten. Se Ekku on ilman mailla. Nyt on paha juttu, siellä on nimittäin HPK 3 pelaajasta. Yksi on ilman mailaa, nyt tulee Mesössille, ei lähde Mesössä ampumaan. Varmaan haetaan, erittäin. Kyllä, nyt haetaan pahaa paikkaa, Mesössä ei lähde kuti, sitten tulee suoraan poikittaisliikestä. Hienosti Pietilä mukana, upeaa peliä, mikä Pietilältä. Sitten Helminen, näin haetaan Mesössille paikka, sieltä ei lähde tykki, pienestä kulmasta tulee ja sieltä veto. Ja Pietilä heiluttelee, täällä on ja pysyy. No niin, ja HPK saa näiden miehen kentällä. Näin on, ja sitten saadaan mailla kapolle. Kehi tulevat Kauppila, Palo ja katsotaanpa sitten ketä muita työnsankareita. Mika Pietilä on kaiken lisäksi äityinen näyttämään, että luukkumiehenä on ollut tosi hyvä maalivahti tämänkin kauden ajan. Ei sitä ole kyllä kukaan epäillytkään. Koivisto alkupuolustukseen, Palo Kauppila pelaamaan sitten hyökkääjien tonttia. 35 sekuntia on vielä rangaistusta sitten Jani Nikola. Ja tuolta nyt aloitus kotiin ja siitä nyt puhdistuu, niin se jo rauhoittaa aika paljon tätä
tätä tilannetta. Kyllä, kyllä siihen 10 sekuntia menee. Näin tulee keskialueelle kiekko ja Martti Järventiä joutuu sitten sieltä. Järventiä, joka on kolmannessa erässä tullut kehiin tuonne Ilveksen puolustuksen riveihin, niin Järventiä joutuu tuolta alhaalta saakka rakentamaan ja ei saa palo ihan täysin poikki siltä Kaipainen, mutta Alanko vie Kaipaisen irti kiekosta. Sitten tulee paha paikka Mattila ja jäi kiekko takertuu sinne. Näin lähtee Kaipainen kiertämään tuolta, eipä saada viskattua ja Alanko vetää. Ja se ei tullut. Veli-Pekka Hoon pitää siellä sitten hautamaan ja nyt tulee Hoonille 2-minuuttinen koukut. Ja HPK täys. Kyllä. Nyt tulee Vellu Hoonille paha jäähy. Kanan kulma, turvallinen ostopaikka. 52-55, Veli-Pekka Hord, 2 minuuttia koukkaaminen, näin näyttää Nieminen. Tuo tasoittaa puntteja. Niin, tuossa kyllä toisaalta ihmettelen, vaikka en olekaan mikään sen kummempi taktinen jääkiekkonero, että kun peli on 5-1 ja ollaan 5-3 vastaan, niin miksi ei oteta veskaria pois, kun aloitus on tuolla päädyssä ja koiteta päästä vielä kerran peliin epätoivoisesti. Jos se sitten kolahtaa se lopullinen niitti, niin mitä sillä väliä, kun muutama minuutti peliaikaa on jäljellä? Virtanen ei pelaa paniikissa ylös, vaan pelaa se hyvin Risto Jalolle, näin on. Jalo keskialueelta kiertää sieltä siniviivasta. Sitten Mikko menee, Hassinen menee hyvin tuonne Ilves päätyyn. Viivaan sieltä Kakko, Hassinen reunuksella. Juha Virtanen jää kulmamieheksi, sinne menee Hassinen. Ei saa pelattua vielä Virtaselle. Ja näin sitten viivaan Kakolle. Kakko lyö rännistä Risto Jalolle, joka on tuolla kulmassa. Sinne menee Haapakoski, sitten sinne saa HPK neljönsä toimimaan. Jalo päädyssä, Hassinen kulmassa. Näin haetaan, Rapaskille haetaan, ei kun Nikolle sieltä vetopaikkaa, Hassinen. Houkuttelee Haapakoskia, siinä Haapakoski pienentää, takaa tulee Nikko ja sieltä lähtee veto, mutta sieltä pienestä kulmasta uudestaan päin Toskalaa, Virtanen uudelleen järkeilee siellä maalin takana. Hassinen pyörittää, Nikko nousee ja vetää, tuo menee ohi. Sitten Kakon veto, se osuu Ilves-puolustaja ja pysyy sisällä. Näin Jalo, kiekko pomppaa, Hassinen on päädyssä, kaikessa rauhassa sillä reunuksella pelataan Jalo. Hyvät harhautukset ja Hassinen avussa siellä, sitten pääsee Ilves-puolustus tuohon väliin. Hassinen kuitenkin taistelee Piljanin laidan kautta Nikolle, Nikko ei lähde laukomaan, siirtää toiselle puolelle Erik Kakolle. Juha Virtanen on siellä hyvin ottamassa kiekkoa, kyllä nyt HPK peli pyörii, tällaista ei nähty kertaakaan ensimmäisessä erässä. Virtanen pieneen kulmaan takanurkalle haetaan nousevalle Hassiselle, mutta ei tule viimeistelypaikkaa, 0.5 minuuttia vielä jäljellä Veli-Pekka Hoodin rangaistusta. 5-1 ovat numerot ja kolmas ja viimeinen erä menossa ja näin lähtee Nikon veto, tulee korkeana sieltä Virtanen lyöntä menee tuolta, verkko pöllähtää, mutta väärältä puolelta maalia ulkokautta. Sitten tulee Ilves purku ensimmäisen kerran tänä ylivoiman aikana, kiekko menee keskialueen puolelle vain hetkeksi. Jalo siellä odottaa, että Hassinen tulee siniviivan yli pois. Sitten Juha Virtaselle sieltä paikka pieneen kulmaan, Virtanen menee, ei lähde laukomaan, pelaa päätyyn. Hassinen erittäin hyvin siellä maalin takana, Ravaski nousee, sieltä Ravaski heitto ja voi kun olisi onnistunut Brianille tuo hattutemppu. Näin tulee Ilves sieltä arvaaja pienestä kulmasta ja nyt tulee etupesiltä paha veto, mutta hienosti on jälleen Mika Pietilä mukana. Ja HPK taistelee, Juha Virtanen, Jani Hassinen, paitsio. 15-10, tuo on pakko meidänkin hyväksyä, vaikka vähän vedettiin kotiin päin. Kaikki yli 4 metrin hyväksyntä. No. Mutta peli rupeaa olemaan siinä mielessä piikissä, että tässä on 4:50 otteluaikaa jäljellä ja minuuttia maalitahdilla Ilves ei tule millään tätä loppua niin kuin hoitaa, että pääsee edes jatkoajalle. Näin on. Kauppila-aloituksessa Hautamaan kanssa Hautamaan voittaa. Pasi Saarinen nostaa kiekon tuonne kohti HPK päätyä. Pietilä ottaa tuosta torjunnan tilastoihin ja Rafalski pitää kiekkoa HPK maalin takana kaikessa rauhassa. Saataisinpa Brian Rafalskille hattutemppu. Pitkä kiekko tulee tuosta Rafalskin syötöstä. Toskala pysäyttää. Ei osunut mailaan ilmeisesti. Ei osunut. 15-26 pelattu kolmatta erää. 5-1 ovat numerot. Ei tässä pitäisi nyt valtakunnan paniikkia olla, mutta ei tätä pelattu ole, joten... Kyllä tämä joksi nyt on pelattu. En usko. Kyllä se on sellainen homma, että niin kuin sanoin, että minuuttia maalitahtia Ilves ei pystytä Hämeenlän pallokerhoon näin tärkeässä ottossa lyömään päihin ja se pitää kyllä kun... Ei, mutta maltetaan vähän aika mielemme vielä. Nyt tulee Mesössille paikka siniviivasta Pietilä. Pietilä on ja kyllä Pietilä on kuin varmuus. Ei siinä ole edes minkäännäköistä haparointia. Haparointi edes tuossa Mesös uudestaan.
Ja siellä on kaksi miestä varmuuden vuoksi, Arvaja ja Hautamaa paitsi, jossa tuolla HPK:n alueella, kun Mesös vispaa sinne kiekon. Sieltä HPK:n vaihtoaitio ilmeisesti tiedottomari Kari Niemistä neuvoi. Niin, tämä saattaa olla Kari Niemisen viimeinen visiitti Rinkelinmäelle ja muissakin SM-liigan kehissä. Nieminen täyttää ensi joulukuussa 50 ja aika moni tuomari on heittänyt siinä vaiheessa pyyhkeen kehään ihan yleisellä sopimuksella, mutta tiedä häntä, tuomarien taso on aika kirjava Suomessa ja näitä kokeneita juristeja saatetaan jossain vaiheessa vielä yliajalla niin sanotusti. Ja jälleen tulee sieltä melkoinen mälli, tällä kertaa sen saa Martti Järventiä. Suorsa siellä sitten käy kierroksella. Oliko siinä nyt sitten laitataklauksen makua? Ottiko se Nieminen 2-minuuttisena pois? No, otti näköjään. Väkivaltaisuudesta se. Kanon kulma. Turvallinen ostopaikka. 55-50. Alankoko se oli? Alanko se oli, mutta kyllä mun täytyy tuosta Niemistä sanoa, että miksi tällaisista annetaan noita ulos, että en minä näe tällaista kyllä jäädä. Se oli ihan selkeä. No Nieminen koittaa varmasti pitää tämän lopun nyt näpeissä ja rauhallisena, ettei tule riahantumista. Että päästään tästä ihan nätisti ilman mustia silmiä. Mavro Matis sanoo, kreikkalainen mustista silmistä, niin päästään tästä kesälomille puolin ja toisin. Ihan hyvin sieltä töitä tehdään Niko Kapanen, Martti Järventi ja sitten Ilves-puolustaja. Aika hyvä keskialueen ylitys sinne Suorsalle. Suorsa menee tuon HPK:n pelialueen kulmaan, Ilves siis ylivoimalla. Kiekko HPK:n päädyssä. Hirvonen, Tomi Hirvonen, joka on tullut myöskin noita nelosketjun miehiä kehiin. Sitten Suorsa. Järventiä siniviivalla saa pidettyä toistaiseksi Suorsa kulmassa, Hirvonen reunuksella. Hyvin HPK pienentää, näin pelataan sieltä ahtaamaksi tuolta Ilveksen neliötä. Veli-Pekka Hoon, sieltä tulee laukauskiekko, tulee kuin sammako hyppäämänä tuonne Hirvoselle, HPK:n pelialueen reunukselle ja sieltä tulee putsaus, mutta Järventiä pitää hyvin siniviivan sitten Hoonille paikka ja ei lähde Hoort laukomaan, Pietilä jälleen hyvin siinä ja nyt tulee Marko Palo ja kyllä Palo sieltä, jos ei olisi kaapattu, niin olisi karannut, mutta kyllä näissä peleissä siellä sitten Palo ja Hoort naureskelee kaikessa rauhassa kiekko keskialueelle Marko Palolle ja ei Palolla ole kiirettä kuin HPK on alivoimalla, mutta hyvän pelaa paikan siitä Rafalskille, sitten Palo saa biljardin Rafalskilta ja vetää pyörivästä kiekosta, mutta nuo nyt eivät sitten mene edes Jortikan mummolle, joka on tunnetusti heikko veskari. Hyvä maali. Virtanen ja Virtasen reunuspurku. Kiekko tulee poppi Ilves-alueelle ja Ilvekseltä loppuu armon aika. Peliä on jäljellä 2,5 minuuttia. HPK johtaa tätä ottelua 5-1. Vaikka tuossa nyt Ilves parinkin maalia tekisi, no panic, ei mitään. Risto Jalo. Risto Jalo varmasti on mielissään. Ilveksessä ei pidetty Jaloa edes pelimiehenä. Annettiin muutama vuosi sitten tänne ja näin on HPK:kin täysin lukuinen. Ei! Meillä oli Hansu Henrikssonilla, joka on aiheuttanut riemua Hämeenlinnassa, mutta Pietilä on päättänyt, että tekemällä ette tee, Rafalski sai tehdä. Se oli nopeasti Mika Pietilästä tultu tuohon tilanteeseen jälleen. 2:04 erottaa Hämeenän pallokerho vuoden 1996-97 kauden pronssimitaleista. Se on vähin, mitä tuo nippu on ansainnut. Se on pelannut sellaisen kauden, että en muista Hämeenlinnassa ihan heti toista ja aika pitkään olen jääkiekkoa seurannut. Paljon ennen kuin rupesin meuhkaamaan täällä radion taajuuksilla. Siellä on normaali jääkäreistä kasvanut melkoisia ratkaisijoita. Mesös, näin sitten Pasi Saarinen, kiekko karkaa Saariselta ja Saarista viedään sitten paitsi jo Hautamaa. Ja siellä jälleen tulossa rangaistus, se tulee HPK-pelaajille. Jaha. No niin, nyt se alkaa se sitten se kaivattu tappelu, puhakka ja Pasi Saarinen, vanhat Ilves-tutut siellä. No linjamiehet ovat hyvin vähän. Noin, puhakka ei anna ihan helposti periksi siinä linjamiehelle, mutta kyllä siitä varmasti komennetaan ennen mitalijakoa vielä puhakka. Siitä lähdetään, molemmat lähtee ilmeisesti. Tulee.
No en mä tiedä, pistetäänkö enää ne suihkuun, niin minne turha niitä on pelirangaistuksia laittaa siitä enää. Mitä? Ei ensi vuotta enää toimassa. Ei puhakaan, voi koppiin laittaa. Mies on ansainnut mitä. Kuunnellaan tuomiot 58-18. Pakkohan tuo hässäkkä tulla oli. Totta kai. Puhakka ja Saarinen. Ilves 3, Pasi Saarinen, päätöntö rangaistus, koukkaaminen. Plus 2 minuuttia väkivaltaisuus. Plus 2. Jaha, ja kuunnellaanko Puhakan saalta. Plus 2 minuuttia väkivaltaisuus. Aika 58-18. Joo. Sillä ei ole minkäännäköistä seksuaalista merkitystä tollakaan rangaistuksella, mutta on se erotuomarin pakko viheltää sieltä pois, kun kerran miehet sitä anovat. Kanan kulma, turvallinen ostopaikka. Joo, täällä alkaa ihan kohta sitten vajaan 2 minuutin kuluttua noin tehokasta peliaikaa täällä alkavat pronssimitalijuhlat. HPK on ottanut edellisen kerran pronssia vuonna 1991. 1993 HPK otti hopeaa, tai oikeastaan joutui katselemaan täällä Tepsin mestaruusjuhlia. Ja se ei ollut tietysti mikään kauhean mukava juttu HPK-laisille, mutta nyt tulee aavistuksen verran balsamia haavoille. HPK-nimellä oleva 3. pronssi. Ja sitten kaiken lisäksi väitän, että tuo joukkue on todella pettynyt tähän pronssiin. Kyllä, se pitää paikkansa, mutta ensimmäisessä täällä korjattiin kyllä tiedätkö aika paljon. Kyllä. Ensimmäisessä erässä näytti siltä, että HPK:ta Evan paskan vertaa koko pronssi edes kiinnostaa. Joukkue pelasi tolkuttoman huonosti, mutta ilmeisesti erätauolla sitten valmennusjohto sai pojat ryhdistäytymään, teki muutaman ketjumuutoksen ja sitten Ilvestä onkin viety kuin kuoriämpäri ja pappila pihassa. Joo, se ensimmäinen pronssi 54. Satuin olemaan samassa joukkueessa pelaamassa, kun se saatiin, oli pisin ottelu, mitä Suomessa on koskaan pelannut. Alkoi kello 18 ja loppui kello 23.15. Tampereella kun pelasit? Ei, vaan Turussa. Turussa. Kupittaa. Kupittaa. Näin, Peli-Pekka Hoodilla kiekko. 1,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Ja näin sitten haetaan sieltä haetaan ihan tarkoituksella nyt sitten tuonne HPK päätyy. Siellä on Hannu Mattila kyttänä. Mattila, joka on kokenut pelaaja, mutta ei Ilves-pelaaja. He tietävät, mikä tässä on kupletin juoni. Ja näin sieltä vielä Toskala venyy hyvään torjuntaan. Kauppila pääsee itse omaan reboundinsa, menee järven taustan kanssa tuonne, että laita ryskyy. Ei ole tuosta kiekko keskialueen puolelle. Koivisto pelaa erittäin hyvin tuonne Marko Palolle. Viimeinen minuutti alkaa ja hämeenalaiset ovat hyvin mukana. Aika kannustus tuolla on Kauppila maalin takana ja pelaa tuonne ränniin. Palo menee sinne. Sinne menee myöskin Hautamaa. Ilves pelaajia ei kovasti kiinnosta enää edes tuo, että mitä siellä tapahtuu. Ravaski, tämä on selvää. Ravaskin tehdään ilman muuta. Hattutemppua siellä haetaan. Koivisto. 1,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Kiekko on siellä Jari Kauppilalla. Kauppila pitää kiekkoa. Pelaajat seisovat kaikessa rauhassa. Tuolla Ravaskille haetaan. Ilves pelaat koittavat estää, että Brian Ravaski ei saisi tuota hattutemppua. Kauppila poikittaa. Ravaski hakee sinne eteen. Ei tule vetopaikkaa ja ei siellä Mattilakin. Ravaskin luistimi ja saman tien Brian nopeasti takaisin ja sinne vaan, mutta ei tule kiekko sitten Brianille. Näin tulee Juha Hautamaalle vielä paikka. Ei tule yhtään mitään. Peli päättyy. Se päättyy HPK nopeisiin pronssijuhliin. Juhliin. Kiekko jää Järventielle. Palo vielä siellä tarkaamattuja. HPK. Se on pronssimitalisti tänä vuonna. Ja se ei ole yhtään turhaa sitä. Ei pätkääkään, se on pelannut upeaa kauden. Tässä kiitoksia yhteistyökumppaneille. Hyvä Kerho. Lue tilanteet tarkemmin huomisaamun Hämeen Sanomista. Se oli tämä erä HPK 1-0 ja koko ottelu 5-1 ja kyllä se oli magia voitto. Siinä oli maailmanmestarin tatsia. Parhaat lätyt kotipizzasta. Lukiokatu ja Hätilän taku. Siellä on jokerit siirtynyt 2-2 tilanteeseen 52. Kanan kulma, turvallinen ostopaikka. Siinä tämän kauden lätkäkaverit Janne Taajuusilla ja näin palkitaan sitten pelaajia ja palkitaan yleisöä.
yleisöpalkitsi. Ja vielä ottaa ainakin sieltä Karjala-palkittoa. No se olisi väärin, jos ei ottaisi. Tässä vaiheessa me valmistaudumme bronssimitalion jakojuhliin. Taitetaankin tehdä Hilppa Sulinin kanssa sellainen juttu, että kiitetään Sulinia tästä kuluneesta kaudesta. Pistetään palkkoon päälle ja lähdetään tuonne alas ottamaan tuosta herkusta omamme ja tullaan sieltä sitten puhelinyhteyksillä. Kiitos itsellesi ja muilla. Ja hyvistä selostuksista. Ja olen ollut hyvin otettu, että olen saanut kanssasi vetää tämän kauden kotiottelut. Ja tämä on ollut hieno kausi sikälikin, että joukkue, jota olemme saaneet seurata, on erittäin hyvin. Ja nimenomaan vielä kotona ehkä liikan parhaan joukkue. Näin on. Ja nyt studio ja hetken kuluttua sitten puhelinhaastatteluilla, kun Ilves saadaan tuolta kentältä pois, niin otetaan tuoreita pronssimitalista ja vähän riviä. Vartoosta hän läskä on taas kohta klassissa. Maalivahti on kuin kostaa pelipassissa. Seisoo tumput ojossa ja leukas ojossa. Ei kuule eikä huomaa eikä mitään tajua. Se on siellä, siellä. Vain putki kilahti ja kiekko maalin perukoille jälleen kilahti. Se on siellä, siellä. Se sinne pujahti. Taas lamppu palaa takana, sen verkkoon sujahti. Saas hassuttelee vastustajaa, HPK! Saas hassuttelee vastustajaa, HPK! Odellaan niin kohta, se on jälleen maalissa. Lätkässäkin pitää olla jotain maalissa. Jos on millä kelata, on helppo pelata. Ja taas me tietää, saamme maalin juhlaa rajua. Se on siellä, siellä. Vain putki kilahti. Ja lätkä maalin perukoille jälleen kilahti. Se on siellä, siellä. Se sinne pujahti. Taas lamppu palaa takana, se verkkoon sujahti. Saas hassuttelee vastustaja, HPK! Saas hassuttelee vastustaja, HPK! Taas lampu palaa takana, se pelkos jähti. Taas hassuttelee vastustajaa, HPK! Taas hassuttelee vastustajaa, HPK! Kuulan ainakin suurta tätä alusta. En tiedä, kuuluko HPK kapteeni Riitta Jalonääni. Keitä teillä on, että se on.
Sanotaan hetaiksi. Mutta kun hämäläinen syttyy, on siinä muilla ihmettelemistä. Monihan sitä veisaa itkuvuutta työllisyydestä, mutta harva toimii. Kanta-Hämeessä asiaa ei surkutella, vaan hihat on kääritty ja ryhdytty hommiin. Kipulasäätiön Into World-projekti joukkueenaan Team Terrier on paikallinen kehittämishanke, jonka avulla työllistyy yli 100 terrierimäistä valmentautujaa muutamassa vuodessa. Hankettamme tukevat tahot, jotka uskovat alueemme menestykseen jatkossakin. Virallisina tukijoina yhteisessä hankkeessamme ovat Hard Working Team HPK, Radio Janne ja laajeneva joukko paikallisia yrityksiä. Uskotko sinä alueemme menestykseen? Asenne, tahto ja motivaatio takaavat menestyksen. Nyt tehdään eikä meinata. Lisätietoja projektista lähimmästä työvoimatoimistosta. Mersut messevät, Hondat himokkaat, Bemarit paremmat, myyjät innokkaat ja asiakkaat kuninkaat. Sillä parhaat autot parkissa, parhaat autot parkissa.
Uuteen CM-kauppakeskukseen Hämeenlinnan Tiiriössä kannattaa tulla kauempaakin. Maakunnan uusin ja monipuolisin CM-kauppakeskus palveluksessasi. City Marketin lisäksi 1,5 hehtaarin jättihallissa sinua palvelevat kahvila, Alko, K-Rauta, K... Plus 2 minuuttia väkivaltaisuus. HPK 36, Mika Puhakka. Yeah.